Olen lukenut ja lähipiiriini kuuluu hänen suuria fanejaan, joihin itse en kuulu. Musta hän on itseään täynnä oleva pelle, mutta toisaalta aika suuri osa suurista niin kuin klassikoista ovat olleet itseään täynnä olevia pellejä. Että se ei vielä itsessään niin kuin tarkoita, etteikö ihmisellä voisi olla pointti. Anna Kontula on Vasemmistoliiton kansanedustaja, kirjailija ja ajattelija sekä eduskunnan ainoa julkikommunisti. Annan kommunismin tuskin kuitenkaan sitä sokea idealismia, josta Koosana kantavia usein syytetään. Suosittelemme lukemaan annan artikkelin Mitä on kommunismi. Linkki löytyy videon kuvauksesta. Ovatko kansallisvaltiot kohta menneisyyttä. Toimivatko ihmisoikeudet? Miltä tulevaisuuden kommunismi voi näyttää? Tota, ehkä varotan sellaisesta, että minulla on aivan erityinen puhetapa, mm -hmm. nimittäin mä en käytä pisteitä. Eli mua on hyvin vaikea keskeyttää verrattuna normaaliin haasteelta vaan, joten huitokaa sitten vaikka käsillä, jos tuntuu, että ette saa mua hiljaiseksi muuten. Ja tota, yritän kuitenkin puhua niin, että se olisi siinä määrin selvää, kun, kun se niin kuin ylipäätään näin vaikeissa asioissa voi olla. Tuo on ihan hyvä, hyvä heads up antaa. Mistä te olette saanut tämmöisen projektin niin kuin idean tehdä tällaista podcast-sarjaa? Hyvä. hyvä kysymys. Mä ehkä annan semmoisen ideologisen vastauksen ensin, joka on se, että Suomesta ehkä vähän puuttuu, puuttuu semmoinen semmonen mm -hmm. alusta, jossa oikeasti puhuttaisiin ihan kaikille. Et me, me yritetään rakentaa, rakentaa tietyllä tavalla siltoja eri, eri näkemysten välillä, koska silloin kun vaikka katsoja on tullut jonkun oikeisto-ajattelijan takia kuuntelemaan meitä, niin se todennäköisesti, että se antaa jollekin vasemmisto-ajattelijalle reilun mahdollisuuden, on valtavan paljon suurempi kuin sitten vaikka jonkun selkeästi enemmän vasemmisto-podcastin kanssa, koska hmm. se ei ikinä päätyisi kuuntelemaan sellaista. Joo. Niin ehkä toi. Ja sitten toinen juttu että mikä, mikä voisi olla kiinnostavampaa kuin puhua ihmisille, jotka tietää valtavasti aiheesta, jotka saa itse vielä päättää. Niin, puhua ihmisille, jotka tietää valtavasti paarissa niin vapaamuotoisesti ne. niin, että sitä ei nauhoiteta. Niin, ehkä. Mutta Tämä toisaat... oli vastaus kysymykseen, mikä voisi olla kiinnostavampaa. Se on, se on ihan totta, mutta toisaalta tässä on se, se hyöty, että – että muutkin ihmiset pääsee kuuntelemaan, niin, kuuntelemaan sitä ja me voidaan kuunnella sitä myöhemmin itse vielä ja mm. pohtia, että mitä me ollaan tietysti Mä laitan väärin. teille tenttikysymykset sitten. Oh, no. <laughs> ja tässä on myös se, että me ollaan vähän niin semmoisen vapaan baarikeskustelun ja semmoisen tosi strukturoidun TV-haastelun välillä. Mm. Että tässä me, mitä me ainakin toivottavasti onnistutaan luomaan, on mahdollisimman rento ja mukava mm. tunnelma ja Luottamus siitä, että ihan sama kenen kanssa me puhutaan tai ketkä kun muut täällä puhuu, niin puhutaan silleen hyvässä hengessä ja luottamuksella siitä, että jos joku ihminen on eri mieltä, niin se ei johdu siitä, että se on paha ihminen, vaan se johtuu siitä, että se on eri mieltä tai hmm. että se on ymmärtänyt asiat eri tavalla. joka sitten mutta samaan aikaan tai kuitenkin tulee kaikille kuultavaksi, niin tässä on kuitenkin sellainen tietynlainen jännityksen tai baseline hmm. Tarpe, tarve, mitä mä sanoisin, tarve kuitenkin suoriutua. Joo. Mikä on aika hyvä. Ja mä ehkä lisäisin tuohon vielä sen, että aina aika useinkin meidän katsojat on vähän ärsyntyneitä siitä, että me ei jotenkin haasteta enemmän. Mikä on musta vähän hassua, koska mun mielestä me haastetaan just oikea määrä, mutta se mitä me ei tehdä on, me ei niinku grillata. Me, hmm. me ei olla täällä tekemässä sulle epämukavaa oloa, jos se vaikuttaa siltä, että vaikka, no en nyt tule tässä, tässä podcastissa todennäköisesti ole ongelma, mutta jos se vaikuttaa siltä, että tuolla vieraalla ei ole riittävä tietopohja puhua tuosta, niin sitten me vaihdetaan sitä aihetta. Jop. Me ei olla paljastamassa ketään, Mutta paitsi kuule, ehkä kuule, ei Suomesta vielä ole löytynyt toimittaja, joka saisi mulle grillaamalla epämukavan olon. <coughs> <Okay. tos> Ihan vaan voi no, on... yrittää. <tos> <tos> sulla on, on aika pa... <coughs> sulla on aika paljon kuitenkin ollut tällaisia erilaisia mm. podcast-esiintymisiä ja mä oon kuunnellut sitä, kun sekä puheenaihetta, että Ivan Puopulo, että sitä Jari Sarasvuotanta viime mm. viimeisimpänä. Mm. Ne on kaikki ollut aika vaikuttavia. Ja se, että noin, se, on, se on hyvä, miten Jari Sarasvuokin kääntyy, kääntyy sen aikana. Niin, niin, se on jännittävää, mitä kommunikaatio ihmisten mm. välillä tekee. Mutta yleensä mä suosin sellaisia esiintymislavoja, joissa mm. mahdollisimman suuri osa yleisöstä on eri mieltä mun kanssani, koska ei ole mitään... Jär, tai siis onhan siinäkin mielensä niin saarnata jo valmiiksi uskovaisille, mutta tuota, silloin tavallaan vaan sanottaa ihmisten mm. ajattelua ja antaa heille, heille niin kuin välineitä logiikkaan, kun taas silloin kun keskustelee eri mieltä olevien kanssa, niin silloin siinä on aina joku semmoinen niin oman kehittymisen mahdollisuus. Aivan. Tähän takia kristinuskossakin se on niin olennainen. Se on periaatteessa tärkeämpää työtä levittää, kuin jo jatkaa sitä olemassa olevaa perintöä, koska se perintö sulla on jo ne ihmiset, jotka ylläpitää ja kannattaa sitä. Mutta se on paljon vaikeampaa ja haastavampaa koittaa puhua niille, jotka on eri mieltä. Niin sitten se jää niille, joilla on ehkä rahkeet tehdä sitä. Mm, kyllä, mutta mä... En ole aivan varma, päteekö se uskontoihin, koska mm. mun täytyy miettiä tuota ajatusta. Mä luulen vähän, että että politiikka nojaa erilailla, lailla, niin kuin, eri lailla niin kuin ristiriitoihin kuin mihinkä uskonnot nojaa ja mm. että se se on niin kuin erilailla hedelmällinen maapela ja sen takia politiikassa. Mutta mä mietin, että tota, mä ehkä palaan tähän vähän myöhemmin, että on, on, onko mä samaa mieltä vai eri mieltä sun kanssa? Ei, <laughs> mä en nyt <tossa> paljastanut mitään <laughs> mielipidettä, se vaan tuli mulle mieleen, niin, koska on niin. sama, tai siinä oli yhtenäväisyyttä. Ja kun sä sanoit, että saarna tai uskovaisille, niin sitten se tuli Niin, siitä, mutta mä en mielen. tiedä, että pyrki, pyrkivätkö uskonnot tai asettavatko ne korkealle tämmöisen niin kuin ajattelun kehittymistä, mitä taas mm. niin kuin politiikassa. Okay. Koska etsitään ratkaisuja maanpäällisiin pulmiin, niin yleensä silloin se, mitä enemmän intressitahoja kerääntyy yhteen – niin kuin tuo hmm. omien mielipiteitensä ja oman kokemuksensa kanssa, niin se lisää sitä poh tietopohjaa, jolla Aivan. päätös tehdään. Mutta mä en ole varma, onko uskonnossa samanlaista mekanismia. Kyllä, hyvä pointti. Mutta mä mietin sitä, tämä oli nyt vain tämmöinen <coughs> reaktiivinen. Joo, joo. Palaillaan siihen tarvittaessa. Arni, jos… Mä torjan tota mikki. -pihalla. Joo. Sä osu siihen, nyt käännät se mikkiä vielä. Voit ite, niin itse voit ottaa, mitä on hyvä. Näin. Näin. Onko nyt hyvä? Nyt on erinomainen. Meillä on täällä ihan liian pitkä lista kysymyksiä, joita me ei varmasti päästä käymään kokonaan läpi. Ja mm -hmm. kuten Aarin sanoi ennen ääntyksi, niin jos jäädään tuohon ensimmäiseen tai toiseen kysymykseen koko keskustelun ajaksi, niin ollaan siihen täysin tyytyväisiä. Mutta ennen sitä me voitaisiin ehkä antaa sulle pieni lahja. Me ollaan tämän, tämän meidän Pitkän, pitkänä tappiollisen podcast-uran käänteeksi ollaan siirretty tekemään vähän vähemmän tappiota, koska meillä on yksi, yksi yhteistyökumppani nykyään, joka on suomalainen Havu-niminen kello ja tuollainen niin accessory-merkki, että on rusetteja ja korvakoroja, joita tehdään suomalaista puusta. Ja heiltä tämmöinen... Miten mä annan sille, että mä puhun tähän mikkiin samaan <coughs> aikaan? Arno antaa <coughs> siitä. Se on tuommoinen... Kielo-niminen kello. Ui. Ei, ei haittaa. Ui, tämähän on hieno. Läytänkö <laughs> mä onko tämä nyt tuotesijoittelua? Tämä on <laughs> aika röyskeä <laughs> tuotesijoittelua. Joo. <laughs> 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 Tästä lähtien jokainen kehu, niin meille sataa rahaa tilille. Joo. Ei. Niin, tuossa on se, se kiva, että koska se on perheyritys, se on, se on Oulusta. Me mm. pohdittiin, että mikä voisi olla sellainen, joka sopii tähän meidän Meidän ajatukseen meidän, meidän, työhön, niin tämä, tää oli sellainen, ne on aika pieni ja niillä on myöskin tosi tyylikkäitä, kun Matti mainitsi ne kravatit, niin ne on puusta ne kravatit. Ja Haluatteko on vielä se... perustella, miksi juuri se, että se on Oulusta, niin, niin, kuvaa tätä teidän podcastia? Aivan, aivan. No ehkä se, että se ei ole, se, me ei olla, haluta olla helsinkiläisessä kuplassa, vaikka me mm, ehkä joo. muuten, muuten auttomattomasti oltaisiin, niin tuossa he, kun heidän kanssaan kommunikoi, niin sen, sen huomaa, että ei ole kyseessä helsinkiläinen yritys, vaan ne oli heti puhelimessa siitä, siitä lähtien tosi jotenkin lämpimiä ja, ja ihmisellisiä. Ei sillä, että Helsingissä ei oltaisi, mutta Helsingissä ollaan vähän erilaisia. Yes. No jos mä nyt osallistun tähän hiukan yllätyksenä mm. tulevaan kiusalliseen kaupalliseen osioon, niin mä reflektoin tätä lahjaa sillä, mm. että musta on tosi jees, että meillä tehdään puusta myös sellaisia mm. tuotteita, jotka oikeasti kestää pitempään kuin esimerkiksi toi pahvimuki, josta Yhda. sä juot kahvia. Koska hiilen sidonnan näkökulmasta, jos meidän puita kaadetaan pitkäaikaisten tuotteiden vuoksi, niin silloin meidän hiilivarastot kasvaa, jos taas lyhytaikaisten tuotteiden vuoksi niin valitettavasti suurin osa meidän metsäteollisuudesta Kyllä. käytetään, niin silloin se palaa samantein ilmakehään. Eli kovasti olen pro ylipäätään tämän, tämän tyyppistä puun käyttöä, mutta samalla paheksun tätä meidän maailmaa ja aikaa, joka mittaa kaikkia niin sekunnin ja minuutin tarkkuudella mm -hmm. ja, ja mun utopiani on maailma, jossa kelloja tarvittaisiin huomattavasti vähemmän kuin mitä meidän ajassa tarvitaan. Tuossa on se hyvä puoli, että siinä on mun mielestä semmoinen sinetti, jota ennen kuin sä otat sen irti, niin se ei lähde käymään, niin sä voit nauttia Pitästö siitä sinätin. hienona ilmaatsela, niin, ilmaatsela. Niin, että Niin, mä voin vaan niin propagoida tätä läähätysyhteiskuntaa Kyllä. ilman, että mä edes näen paljon, kun kello on. Joo, on niin kuin kaikki huonot puolet irti. Yes. Kyllä, tai sä voit laittaa sen käymään, mutta sitten sä tiedät, että se on aina väärässä. Mm. Ja jos sä katsot sitä, niin se ei anna sulle mitään informaatiota. Se voisi ehkä olla kaikki. Siis tämä, tämä niin kuin täysin absurdi anarkia suhteessa tähän meidän vallitsevaan aikakäsitykseen, niin ehkä se voisi olla ainoa kunniallinen pakotie. Ja sen verran mä vielä tästä kiusallisesta kaupallisesta yhteistyöstä, että ne on, ne on tosiaan suomalaista puuta, ne on tehty ö, kestävästi ja ympäristöystävällisesti ja koodilla HK15 niin saa 15 prosenttia alennusta mun mielestä kaikista havutuotteista. Kyllä. Mutta tähän me voidaan päättää tämä, tämä segmentti, jep, mikä on se, ehkä erityisen ironista tämän meidän keskustelun aiheen kannalta. Niin, no, toivottavasti kerroitte tälle äh, että tässä jaksossa me mainostamme myös kommunismia. Että. Se on yksi syy, jossa Arni, Arni jätti, jätti sanomatta sen, että yksi syy miksi me otettiin juuri tämä ja tällainen pienempi on se, että mm. kuten me sanottiin, niin me halutaan puhua ihan kaikille. Ja sitten jos on semmoinen yritys, joka pelästyy heti, että nyt tämä on ihan väärälle ihmiselle annetaan lahjaksi kello tai ei tällaisia tyyppejä saa päästä puhumaan. Ei nyt varmaan, varmaan olisi sun kohdalla se ongelma tai kansanedustajana, mutta jonkun muun kohdalla voisi olla se ongelma. Niin kovasti uskotaan, että havun kanssa ei tällaista ongelmaa synny. Kyllä. Niin, joo. Mennäänkö, mennäänkö tota, Kyllä. Ö, asiaan, joka voisi lähteä siitä, että kertoisit sun elämästä, kertoisit sun lapsuudesta ja kertoisit, että mitä sä olet päätynyt tähän paikkaan, missä sä olet. No silloin, kun ihminen kertoo elämästään, mä tämmöisen mm. esipuheen haluan sanoa, että sehän ei ole koskaan totta. Sillä... Siinä mielessä, että ihminen voi kertoa tosi monta erilaista tarinaa omasta elämästään ja aina vähän valikoidaan sitten sen – niin kuin lopputuloksen näkökulmasta, että siihen syntyy semmoinen hieno kaari. Usein silloin, kun multa kysytään nimenomaan poliitikkona mun taustasta, niin mm. olen tavannut kertoa, että mä tuun sellaisesta suvusta, jossa on pitkä maanalaisen kommunismin perinne. Eli mun isoäitini on aikanaan ollut järjestämässä sodan aikaan salatansseja, kommunistien salatansseja ja mua lapsena hoiti Anna Täti, jolta olen nimenikin saanut, joka istu myös vankilassa aatteensa takia. Eli ähm, mä en tavallaan ole missään vaiheessa tehnyt sellaista tietoista valintaa siitä, että olenko mä poliittinen vai en, vaan mä olen kasvanut ympäristössä, jossa ajatellaan, että kunnolliseen ihm ihmisyyteen kuuluu niin poliittinen ulottuvuus Et ihminen on aina toiminnassaan myös poliittinen ja valinnat ovat myös poliittisia halusi sitä tai ei ja on fiksumpaa tiedostaa se kun törmäillä sokkona sen asian kanssa mutta se on myös tuonut tämän taustani, niin sellaisen ymmärryksen politiikasta, että politiikkaa ei tehdä vaan täällä eduskunnassa, missä me nytkin ollaan, hmm. vaan politiikkaa tehdään kaikkialla, että kaikki elämänvalinnat on jollakin. On aina vähintään se perhosen siiven isku joka joka tota, niin sitoo sun toimintasi niihin seurauksiin, mitä se tuottaa. Eli, Musta on sääli, että meidän aika näkee politiikan joksikin, jota poliitikot tekevät, mm. kun, ähm, kun, kun kuitenkin loppujen lopuksi hyvin vähän siitä, että mihin suuntaan maailma kehittyy, niin mm. on tällaisen formaalin politiikan päätettävissä olevaa. ja Itse asiassa eduskunta ja kunnanvaltuustot ja se, mitä niin kuin ymmärretään virallisesti politiikaksi, niin on oikeasti vaan semmoista niin – poliittisen vaikuttamisen päällysrakennetta, joka nyt tässä jälkiteollisessa yhteiskunnassa on saanut tämänlaisen muodon ja jossakin toisessa ajassa toisenlaisen muodon, mutta mut ei, ei ole se politiikan syvä rakenne missään tapauksessa. Ja tota, siihen, että mä lähdin tähän formaaliin politiikkaan, niin siitä tein sitten ihan oikeasti päätöksen. Joskus parikymppisenä lähdin ensin puoluepolitiikkaan ja niin nuorisopolitiikkaan. Sitten pikkuhiljaa ajattelin, että ehkä mulla olisi paitsi rahkeita niin – myös kiinnostusta mennä myös kunnallispolitiikkaan. Ja sit sen jälkeen, kun sä olet kunnallispolitiikassa – saanut vähän näkyvyyttä, niin se seuraava askel sitten eduskuntaan on aika luonnollinen. Hmm. Mutta nythän mä oon kaareni – Sellaisessa vaiheessa tällä hetkellä, että istun nyt ainakin toistaiseksi viimeistä kautta eduskunnassa. Eli olen siirtymässä takaisin poliittiseksi eläimiksi, eläimeksi muille kentille kuin, kuin eduskunnan kentälle. Eli toivon, että tulevaisuudessa, koska, koska meillä on paljon hyviä kansanedustajaehdokkaita ja moni ihminen, joka ei ole nyt kansanedustaja, voisi olla hyvä kansanedustaja, mutta sen sijaan meillä on tosi vähän äm, sellaisia yhteiskunnallisia keskustelijoita, joilla on aikaa ja resursseja kunnalla paneutua siihen, niin ajattelin siirtyä päätoimiseksi yhteiskunnalliseksi kirjoittajaksi ja keskustelijaksi sen jälkeen, kun pääsen täältä ja sitten sivutoimisesti yritän tienata jollakin leipäni, koska kukaan ei maksa siitä, että yhteiskunnallisesti keskustelee. Se on to, tuommoisia yhteistyötä, ehkä myöskin julkinen puhuminen voi olla. Voi olla semmoinen, mistä voi saada. Joo, pidetään tämä varasuunnitelmana, mutta tota, semmoinen, semmoinen niin A-plääni a on, että mä opiskelen sosionomiksi, koska Sosionomeista on niin kova pula, että niille kelpaa töihin kommunistikin tai niiden on pakko ottaa. Että, niin mä ajattelen, että sieltä saisi kuitenkin sen verta toimeentuloa, että pystyisit rahoittamaan tämän elämänsä sillä tavoin. Erityisesti päihdettyä kiinnostaa. Mielenkiintoista. Ää, luitko sä paljon nuorena? Luin ja kirjoitin myös paljon Ää, Mä olen keskivertoon hitaampi lukija, että jos ajatellaan ajatellaan ketä tahansa sellaista tavallista suomalaista, joka ei harrasta lukemista, hmm. niin mä luen kolme kertaa häntä hitaammin. Mutta mä muistan melkoisen hyvin lukemani ja, ja tota, prosessoin sitä aika paljon, joten olen yrittänyt sitten korvata laadun määrällä kun kerran määrää ei voi tavoitella. Mm. Ja koulutuksesta on se, että kun eduskunnassa tuotetaan ihan hirveä määrä tekstiä, mm -hmm. niin koulutuksen kautta oppii valikoimaan niistä, mitkä kannattaa lukea ja mitä mm. ei, mikä mm -hmm. on vähintään yhtä tärkeä taito kuin lukutaito. Sä puhuit tuosta siitä ajatuksesta, että halusta tai ei, niin melkeinpä kaikki valinnat on poliittisia ja on sitten järkevämpää yrittää pysyä tietoisena niiden valintojen poliittisuudesta ja niiden implikaatioista kuin ehkä törmäillä sokkona sitten ympäriinsä, niin olisiko toi myös sun argumentti siihen, että miksi jokaisen suomalaisen pitäisi olla jossain määrin kiinnostunut politiikasta ja vaikka esimerkiksi äänestää vaaleissa? Ei. Mä ajattelen, että ihminen voi tehdä myös tietoisen päätöksen olla äänestämättä hmm. vaaleissa sen takia, että ajattelee sillä lailla niin kuin edistävänsä paremmin niitä poliittisia tavoitteita, jotka on hänen tavoitteitaan, että et musta voi legitiimisti myös asettua edustuksellisen demokratian ulkopuolelle poliittisin perustein. Mutta kysymys on enemmänkin siitä, että jokaisen suomalaisen pitäisi omata sen verran sosiologista ymmärrystä – että pystyy jollakin lailla arvioimaan niitä toimintansa seurauksia. Eli missä mä olen mukana, mitä mä toiminnallani edistän. Okei, ähm, kaikkeen toimintaan liittyy aina se varjo, että sillä on myös tarkoittamattomia seurauksia, joita sä et pysty ennakoimaan. Voi olla, että sä ajattelet vain hyvää ja tarkoitat vain hyvää ja lopputulos on aivan kamala, mutta tota kuitenkin mä ajattelen, että se vastuu omasta toiminnasta ja omista teoistaen pitää sisällään myös sen, että – ihminen pyrkii hankkiin sen ymmärryksen, että hän pystyy arvioimaan sitä, että mihin tämä johtaa, kun mä toimin näin. Jos nyt ajatellaan esimerkiksi meidän metsäteollisuutta, mm -hmm. joka on yksi aivan keskeinen tekijä siinä, että meillä niin sukupuutto – ja sukupuuttoalto on Suomessakin kiihtyy hyvää mm -hmm. vauhtia. Merkittävä osa siitä lajistosta laistosta, joka on uhannalaistunut viime aikoina, niin on niin metsäympäristöjen laisto tai että sillä on aivan keskeinen rooli siinä että miten, mihin me päädytään meidän ilmastotoimien kanssa ja kuinka suuria uhrauksia muu yhteiskunta joutuu tekeen mm -hmm. jotta, jotta niin me Ylipäätään pystytään pitämään tämä meidän sivilisaatio luonnontieteellisissä rajoissa, missä se nyt tällä hetkellä ei ole. Tai äh, mikä vaikutus sillä, että meiltä luonnonvaraiset metsät hävitetään ja istutetaan tilalle puupeltoja, on sille, että kuinka hyvin me ymmärretään meidän omaa vanhaa suomalaista kulttuuritraditioa, joka on siis syntynyt maailmassa, jossa ihmiset kävelivät luonnonvaraisissa metsissä. Mm -hmm. että voiko esimerkiksi niin metsään puupeltoisessa kaupunkimetsässä tutustunut suomalainen enää tunnistaa tarinoita siitä, kuinka suomalaiset joutuivat metsän peittoon tai eksyivät metsään, kun ei sinne voi eksyä, eikä siellä ole niin mitään, mikä peittäisi. Niin, koska sä näet niin pitkälle, koska puut on tasaisilla intervalleilla ja ne on saman pituisia. Niin... Nimenomaan joo. joo. ja jatkuvasti halkoo kyltitykset ja polutukset mm -hmm. niin, tota, Aivan. maisemaa niin, että ei todellakaan ole olemassa sellaista vaikeakulkuista metsää, mm -hmm. missä suomalaisuus on syntynyt sellaisena kuin vielä joku Akseli Kalleen Kallelan aika suomalaisuuden niin kuin meille rakensi. Ja tota, ähm, niin. Mitä sä luulet, että me menetetään tuossa? Menetetään koska se ei välttämättä, toi, toi kuva mitä sä maalasit oli surullinen, mutta se ei ehkä soita hälytyskelloja monen kuuntelijan mielessä, että mikä se, se ongelma on tässä. Sen selkeän niin kuin, luontokadon niin kuin, niin. lisäksi. No siis silloin kun me puhutaan luontokadosta, niin silloinhan on niin kuin, aivan sel selkeää, että me menetetään meidän elämisen edellytykset. Hmm. Eli voi käydä esimerkiksi niin, että joku sellainen laji, joka olisi siinä muuttuvassa, siis joka tapauksessa ilmastonmuutos tulee muuttaa hmm. ympäristöä Suomessakin. ja Todennäköisesti eri lajit, jotka nyt on niin, niin, niitä vahvoja lajeja, niin tulee oleen hmm. meillä vahvoilla – ja voi olla, että joku niistä, joka nyt on uhanalainen tai hyvin harvinainen, voi olla se avainlaji, joka pelastaa ekosysteemien niin kuin jatkon tulevaisuudessa. Mm. Ja me ei tiedetä, mikä se on, ja sen takia meillä ei tässä vaiheessa, tässä murrosvaiheessa ole todellakaan varaa menettää siitä. Niin geneettisessä moninaisuudesta yhtään, mitä meillä on nyt, mm. vaan että kaikki pitäisi niin kuin, niin kuin säilyä siltä varalta, kun me ei tiedetä, mitä on tulossa. Mm. Et kysymys on sellaisista asioista, mitä voidaan menettää, kuin puhdas ilma, puhdas vesi, ää, ruoka, mm. ää, lämpö. Mm. Eli mennään ää, terveys, mennään aika lailla perusasioihin. Mutta sen sijaan on paljon kiinnostavampi kysymys tosiaan se, että mitä me menetetään, jos me menetetään suomalainen identiteetti sellaisena. siitä mä yritin kysyä. Niin, Joo. niin. Ja se on tota… Ensinnäkin se on puhuttaasti antroposentrinen kysymys, mm -hmm. eli se ei varmasti kiinnosta muita lajeja kuin vain ihmisiä, ja ihmisistäkin varmaan aika pientä joukkoa, lähinnä kaiketi suomalaisia tai osaa suomalaisista. ja Voi ihan perusteellisesti ajateltua, että mitä välii. Et, mm -hmm. niin, elokuvateollisuus tuottaa meille niin paljon uutta joka vuosi, mm -hmm. että miksi itkee jonkun Kalevalan perää. Mm -hmm. Mutta tota… Niin, mä, mä itse ajattelen, että se mitä vanha folklore meille tuottaa, niin se on ollut paikka, mihinkä edelliset sukupolvet ovat säilyneet sellaista viisautta, jota ei voi niinku suoraan minä niinku ohjellistana lähettää aikakaudesta toiseen. Ja tota, jos me menetetään se viisaus, mm -hmm. niin me joudutaan Lyö niin kuin, oman kantapään kautta kokeilemaan, kaikki uudestaan opettelemaan kaikki uudestaan. Meillä ei ole käytössä sitä arkistoa, mitä mitä niin edelliset sukupolvet on keränneet ennen meitä. Ja ähm, todennäköisesti Mä luulisin, että sillä on vaikutusta myös meidän kieleen, siihen, että miten me ymmärretään kieltä, mitä asioita me voidaan puhua sillä kielellä ja, ja tota, mitkä asiat taas ei, ei niin kuin, ole ylipäätään mahdollista jakaa sen takia, että sillä ei kieltä ole tai se ei ole ymmärrettävää se kieli enää. Mä luen parhaillaan kirjaa antiikista jossa muun mm. muassa vertailtiin kreikan ja äh, kreikkalaisten ja roomalaisten mm. kieltä. Siis niin kuin sitä antiikin rooman käyttämää latinaa ja toisaalta sitä antiikin kreikkaa toisiinsa. Ja siinä keskeinen teesi on, että ne kulttuurit muodosti osittain niin erilaisiksi sen takia, että niillä oli niin erilainen kieli, jotka pystyt, pysty käsittelemään niin erilaisia asioita. Joten se kieli asetti rajat sille, että mihin asti mieli – kuvitus kykeni lentämään. Hmm. Ja, ähm, toisaalta niin, onko... toisaalta, eikä, eikä Rooman, tota, ainakin tosi pitkän ajan Rooman tota, niin kun ajasta, niin ylhäistö puhunut kuitenkin Kreikkaa. Joo, siis ei ne ensimmäiset, mutta siitä about niin kuin, Hiukan ennen Jeesuksen aikaa alettiin Kyllä. olla siinä vaiheessa ylhäistä valitsi puhua kreikkaa sen takia, että ainakin koulutettu mm -hmm. väki sen takia, että se kieli taipu niin paljon enempää, että heidän niin kuin, mm. oma kansallinen kielensä ei, ei ollut yhtä käyttökelpoinen. Mm -hmm. ähm, Mutta se, että onko se tärkeää, onko tilanteessa, jossa ihmiskunta taistelee ylipäätään niin kuin siitä, että – jääkö se niin henkiin, niin onko tärkeä joku suomalainen kulttuuri, niin ehkä sä oot oikeassa, että se ei, se ei ainakaan mitenkään kiistattomasti ole tärkeä, mutta mulle se henkilökohtaisesti on tärkeä asia. Mä kuljen paljon luonnossa ja, ja tota, hahmotan asioita paljon niin historiallisessa kehyksessä ja mulle se, että mä ymmärrän, miten niin kun, Näissä, tässä, tässä maailman kolkassa on ajateltu aikaisemmin, niin on tärkeä ja auttaa mua niin kuin avartaa omaa ajatteluani. Niin, on se aika, aika kolkko ajatus elää sillä, että pitää valikoida ne asiat, joita pitää tärkeinä sen perusteella, että minkä voi jotenkin loogisesti järkeillä tärkeäksi. Niin, sitten on mun mielestäni niin voi ihan legitiimisti väittää myös, että nyt on niin tosi paikka, mm. että nyt niin kun... Ei ole aikaa. Mutta kun tässä, jos palataan metsäteollisuuteen, niin tilannehan on se, että sama asia, joka suojelisi sitä niin kuin suomalaisen kulttuurin säilymistä, niin suojelee myös niitä elinehtoja. Niin mm. tässähän sellaista vastakkainasettelua ei tavallaan ole, vaan se vastakkainasettelu on niiden aika lyhytnäköisten kaupallisten intressien kanssa, mm. jota se tuottaa, että me käytetään meidän luonnonvaroja selluun, joka on siis niin kuin – pulkkituotantoa, joka hmm. on puuteollisuuden pulkkituotantoa. Näetkö se siis, että meidän moderni yhteiskunta on, on tai moderni elämäntapa on aiheuttamassa romahduksen ja, ää, ja että se on lähellä, koska sä maalat tässä sellaista aika maailmanlopun kuvaa. Niin, mä pidän itsestään selvyytenä, että fossiilien käyttöön perustuva yhteiskunta hmm. on tullut tiensä päähän. Ainoa tapa, jolla sellainen yhteiskuntarakenne voisi säilyä, tarkoittaisi, että ihmiskunta pienenisi aivan radikaalisti suhteessa nykyisyyteen. Eli puhuttaisiin niin kutistumisesta sadasta tai tuhannesosaan siitä, mitä, mm -hmm. mitä se on tällä hetkellä. Eli todella valtavasta tragediasta. Niin jos jätetään nyt optimistisesti mm -hmm. tämä, Tämä visio pois, niin sellainen maailma luonnontieteellisten reunaehtojen rajoissa, joka turvaisi tuotantonsa fossiilisten varaan, niin ei voi jatkua. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko syntyy jokin sellainen yhteiskunnallinen voima, joka reivaa tämän meidän tuotannon ja kulutuksen säälliselle tasolle irti fossiileista mikä ei ole vielä näköpiirissä. Tai vaihtoehtoisesti, jos sellaista voimaa ei synny, niin luonto iskee takaisin ja se erilaisten luonnon tuottamien kriisien ja osakatastrofien määrä on niin suuri, että se pakottaa, pakottaa yhteiskunnat polvilleen suhteessa siihen, mikä on tilanne nyt. Näin millä tahansa muillakin lajeilla, jos tapahtuu lajiräjähdys, niin yleisesti ottaen käy. Niin, niin, paitsi joo. että meidän kohdalla kysymys ei ole yksilitteisesti lajiräjähdyksestä, koska me pystyttäisiin selättämään tätäkin suurempi, niin mm -hmm. ö, suurempikin ihmiskunta ja todennäköisesti joudutaan elättämään vähän suurempi ihmiskunta, jos tästä selvitään, niin samalla tieteellä ja teknologialla, jolla me nyt omia mm -hmm. me tuhotaan. Mm -hmm. Eli mä en sano että maailma olisi loppumassa mutta mä sanon että me olemme suuren murroksen äärellä niin suuren murroksen äärellä että ainoastaan katsomalla taaksepäin historian suurimpia murroksia me voidaan saada ehkä jonkinlaista perspektiiviä siitä että mitä kohti me ollaan menossa ja mun oma oletus marksilaisena, joka uskoo siihen, että tuotanto vaikut, tuotanto, tuotannossa tapahtuvat muutokset – vaikuttavat myös muutokseen, muutok, tuottavat muutoksia muualla yhteiskunnassa. Mm -hmm. Niin mä ajattelen, että kun meidän tuotannossa tapahtuu näin iso muutos, niin sillä on väistämättä – vaikutusta myös todella monelle eri sektorille yhteiskunnassa. Että kysymys ei todellakaan ole vaan siitä – että rakennetaan paljon tuulivoimaloita ja aurinkopaneeleita ja that's it. Kysymys on myös siitä, että meillä on aivan valtavat materiaalivirrat, joilla me pelkästään sen infrastruktuurin ylläpitäminen Suomessa, joka meillä nyt jo on, niin itsessään kuluttaa luonnonvaroja niin paljon, että meillä ei ole siihen varaa. Ja tietysti muualla maailmassa kutakuinkin sama juttu. Eli mä epäilen, että se edustuksellisen demokratian muoto, joka syntyi teollistumisen kaverina mm -hmm. ja synnytti ja, ja synnytti sellaisia ilmiöitä kuin kansallisvaltiot esimerkiksi, niin se on tullut tai tulee lähivuosikymmeninä tiensä päähän. Mä epäilen, että meidän koulutusjärjestelmät tulee muuttuun todella radikaalisti Mä luulen, että meidän aikakäsitys muuttuu, saa nähdä mihin suuntaan, mutta kuiten, kuitenkin sen takia, että se aikakäsitys, mikä meillä nyt on, niin se on kuitenkin vielä sitä teollisen ajan tehtaan niin kuin tuntien laskemista. Mm -hmm. Ja kuinka moni meistä enää on töissä sellaisessa tehtaassa, jossa se aikakäsitys aikanaan syntyi. Suomessa ei kukaan. Mm. Ja tota. Mä epäilen tästä. Tämä ei ole yhtä selvää nähdä, että meidän perhekäsitys muuttuu. Teollinen aika toi tämmöiset urbaanit perheet, joissa on vain kaksi sukupolvea ja, ja vanhemmat ja lapset ja, ja perhekoko on melko pieni. Mm -hmm. Tuskin tullaan loputtomiin elämään tässä. Meidän ö, erilaiset tulonsiirtojärjestelmät, jos ne ylipäätään säilyy, niin tulee olemaan hyvin erilaisia. Mm. Ja mä ajattelen, että kun teollinen aika niin kuin rakentui sille oletukselle, että mitä suurempaa ja keskitetympää, niin sitä parempi. Että se oli se niin kuin johtava ajatus koko sen niin 1700-luvulta lähtien, niin se perustui ajatukseen, että tulevaisuutta pitää ja voi ennakoida ja suunnitella. Et puhutaan siitä, että Neuvostoliitos oli suunnitelmatalous, mutta – tietyssä mielessä se sama mindsetti oli koko, koko niin siinä teollistuneessa maailmassa, että, että et, et historialla on selkeä – kulkusuunta ja sitten me nyt vaan tehdään näitä steppejä tässä näin ja mennään sitä kohti. Ja nyt tämmöiseenhän ei oikein usko enää kukaan, ö, olettaisin. Niin, niin – se maailma, johon me ollaan menossa, on täynnä ennakoimattomuutta. Siellä tulee erilaisia kriisejä joka kulman takaa, mitä ei pysty ennakoimaan tai jotka tulee erilaisena, kun ne on ennakoitu. Se tarkoittaa sitä, että suuria keskitetty on kovin haavoittuvaista ja ehkä järkevämpää on tehdä pientä ja hajautettua. Mm. Ja jos yhteiskunnan logiikka muuttuu keskittämisestä ja kasvattamisesta niin kuin pieneen ja hajautettuun, niin sehän tarkoittaa todella isoa ajattelutavan muutosta. Sehän näkyy esimerkiksi energiantuotannossa, että, että jopa ydinvoimaloista, niin kuin puhutaan nykyään mieluummin yhden kaupungin lämmittämisen kokoisina ydinvoimaloina, eikä enää yhden valtakunnan energiatarpeeseen vastaamisen kokoisina myllyinä, Öm, vielä enemmän siinä, että Mikä ihmiset, siis tervetullut ne, muutos. Niin, joo. ihmiset hankkii koteihinsa erilaisia energiajärjestelmiä tai osajärjestelmiä tai varajärjestelmiä. Nyt on ihan hirveä ilmalämpöpumppujen ja, ja mm. aurinko, koti, kotikatolle laitettavien aurinkopaneelien puumi ollut asun, – Asunto-osakeyhtiöt siirtyy kaukolämmöstä maalämpöön ja, mm. ja niin poispäin. Sitä kysymys on, että mihin kaikkialle tämä hajautus menee. Mm. Hajautuuko meillä esimerkiksi oikeusjärjestelmät? Mm. Jos nyt käydään keskustelua siitä, että saako Yhdysvallat tuoda sotilaitaan Suomen lainkäyttöpiiriin niin, että ne kuitenkin säilyisi mm. Yhdysvaltojen tuomiovallan alaisena. Niin tämähän on tavallaan, niin kuin kansallisvaltioajattelussa tämä on tosi outo rakennelma, koska kansallisvaltiosuvereniteettiajattelussa mm. se pääsääntö on, että jos ollaan Suomessa, niin siellä vallitsee Suomen laki ja suomalaiset tuomioistuimet hoitaa homman. Mm. Mutta näinhän ei ole ollut aina. Meillähän on Suomessakin ollut yliopistoväelle oma lainsäädäntö ja tuomioistuin, kirkoväelle oma lainsäädäntö ja tuomioistuin, sitten niinku – tämä maallinen valta sitten omana. ja näin poispäin. Et on ollut useita juridisia rinnakkaisia – järjestelmiä ja niinkin on eletty, mm. mutta se vaan on nyt niin kaukana se maailma, että me ei oikein – muisteta, että miten ihmeessä semmoinen muka saattoi niinku toimia tai että eikö siinä ihmiset mennyt ihan sekaisin ja – ja syntyy kaiken maailman oikeussoppailua ja mitä sitten hmm. saattokin olla. Tai, että miten käy rahajärjestelmien. Meillä ollaan oltu nyt FIAT-järjestelmässä. Meillä on keskitetyt on kansalliset keskuspankit ja sitten on Euroopan keskuspankki tuossa vielä, jotka määrittelee ja ohjaa rahapolitiikkaa. Mitäpä jos meillä onkin sen rinnalla. Niin kuin nyt on jo esimerkiksi erilaiset nämä lohkoketjurahat mm -hmm. tai ää, pelimaailmassa ää, syntyvät niin tämmöiset voitto, te ehkä tiedätte paremmin kuin minä, miksi niitä kutsutaan, mutta erilaiset voittopalkintorahat, niin nii mm -hmm. mahdollisuus käyttää niitä pelien ulkopuolella, mm -hmm. niin siitähän syntyy jo vaihdon vaihdonväline Kyllä. sitäkin kautta tai – S ja K ketjujen bonukset, hmm. tai sitten ihan aikapankki, jonka tappo mutta et samanlaisia systeemeitä saattaa tulla uusia. Eli no nyt mä vähän innostun. Innost, Varoitin jo, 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 etukäteen, että mä en kauheasti käytä pisteitä, missä pystyy keskeyttämään, mutta, mutta siis mä, mä oletan, että me ollaan menossa sellaisella aikavälillä, että nämä asiat eivät tapahdu huomenna, mm. mutta todennäköisesti niistä merkittävä osa – tapahtuu jo niin kuin teidän elinien aikana. Mm. Mahdollisesti mun elinien aikaa, mullakin on tässä vielä ennusteiden mukaan – 50 <laughs> vuotta jäljellä. niin tota, Ne muutokset on todella valtavia. Mm. Millaisia ohjeita sä antaisit, antaisit siihen? muutoksen keskellä olemiseen, koska jos me nyt käytetään tätä tavalla historiallista näkökulmaa, niin vaikkapa kun kristinusko alkoi menettää, menettää jalansijansa Euroopassa, niin se yleinen sentimentti oli, että tämä koko yhteiskunta tulee tuhoutumaan. Sitten nykyajassa ehkä toinen samanlaisen, samanlaisen jalansijan voisi olla ihmisoikeuskysymys, eli ihmisoikeudet on itsestään itsestäänselvyys ja no, jos me voidaan katsoa vaikka Jenkkien perustuslakia, joissa se on, se on puhdas itsestään selvyys, niin mä uskon, että monet ihmiset saattaisi ajatella, että jos, jos ihmisoikeudet siinä, siinä, miten ne on nyt ymmärretty, niin menettäisiin sen samantyyppisen abstraktion tai tämmöisen sa sateen sateenvarjon, joka se on meidän yhteiskunnan yläpuolella, niin meidän yhteiskunta romahtaisi, mikä, on varmaan, mikä varmaankaan ei ole totta, vaan siihen tulisi joku, joku muu järjestely tilalle, joka jotenkin paremmin sopii siihen hetkeen. Niin olisiko parempi näkö, näkökulma, koska mä nyt vähän siitä vastasin tähän mm. omaan kysymykseen, niin onko parempi näkökulma se, että on avoin äh, tällaisille tosi laajoille muutoksille ja koittaa ehkä – olla mukana kehittämässä jotain uusia arvoja, uutta nä näkökulmaa, vai onko tavallaan moraalisesti tai yhteiskunnan kannalta parempi seisoa tämän nykyisen takana ja puolustaa, puolustaa sitä? Niin, mä ajattelen, että jos haluaa pilkkoa puita, niin on hyvä, jos on moottorisaha. Mm -hmm. Mutta jos sulla ei ole moottorisahaa, niin sitten sun täytyy sitä käsissä hakäyttää, jos sä haluat niitä puita saada pilkottua. Et realiteetit asettaa kuitenkin aina niin reunaehdot sille, että et, mitä sä voit, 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 missäkin tilanteessa tehdä. Et, et, ähm, mä en usko, että ihmisoikeudet sellaisena järjestelmänä, kun me se tunnetaan. Ensinnäkin pitää muistaa, että se on hyvin nuori järjestelmä. No että kunnolla se on lähtenyt kehittyä, vaikka ajatus sitä kohden on suuntautunut jo sieltä 1700-luvulta, mm -hmm. niin se on kuitenkin saanut sen nykymuotonsa ja legitimiteettinsä vasta toisen maailmansodan jälkeen. Eli se on hyvin nuori rakenne. Mm -hmm. Ja mä ensinnäkin, mä suhtaudun siihen vähän kyynisesti, koska mä näen työssäni, jos ei nyt päivittäin, niin ainakin viikoittain – Kuinka ihmisten oikeuksia loukataan? Hmm. Eli nyt esimerkiksi viimeksi eilen törmäsin keissiin, jossa henkilö, joka oli yrittänyt itsemurhaa, oli otettu, niin seksityöntekijä, joka oli yrittänyt itsemurhaa, asunnoton oli otettu sairaala hoitoon. Ja sitten sitä oltiin palauttamassa sieltä sairaalasta hieromalaitoksen takahuoneeseen, koska sillä ei muutakaan kotia ollut. Ja niiden ihmisten mielestä oli ihan jees palauttaa äh, niin mielisairaalasta toipuva ihminen hieromalaitoksen takahuoneeseen. Mm. Ja niin kuin... On ihan selvää, että se ei ole mikään semmoinen turvallinen, mm. turvallinen, rauhallinen ympäristö, millä ihminen voi niin kuin mielenterveysongelmista toipua. Ja mm. ylipäätään edes niin kuin kokee fyysisesti turvalliseksi mm. olonsa, koska kaiken näköistä tyyppiä siellä käy ovella koputtelemassa. Mm. Ja tota... Tämä siis tapahtui Suomessa, joka on ihmisoikeuksien tämmöinen yksi lippulaiva maaja, mm -hmm. joka on siis erittäin hyvämaineinen, ainakin näihin päiviin asti ollut, niin näissä ihmisoikeuksien edistämisessä ja muussa. Päihdehäiriöistä äh, kärsivien ihmisten kanssa mä törmään jatkuvasti sellaiseen oikeudettomuuteen, jonka ei pitäisi olla mahdollista ja jonka korjaaminen kuitenkin tuntuu olevan aivan mahdotonta. Mm mahdotonta, joissa niin kuin ei ole ongelma se, etteikö sitä ihmisoikeusloukkausta pystyisi dokumentoimaan, mutta – sitten vaan on erilaisia kynnyksiä niin, että oikeasti sitä oikeutta ei koskaan tule eikä sitä koskaan saa. Hmm. Et, et pitää ymmärtää, että vaikka ihmiset ajattelevat niitä ihmisoikeuksia luovuttamattomina, niin tässä ajassakin ne on koko ajan niin – kyseenalaiset mm. tai että et niissä on ihan hirveästi töitä ja parannettavaa ja, ja tota, niin tehtä, tehtävää, että et ne, et ne on epävarmat eikä, eikä niinku, ja kaukana itsestään mm -hmm. No, mä, mä olen sun kanssa samaa mieltä siitä, että, että jos se järjestelmä romahtaisi tavalla tai toisella, niin tilalle tulee jotakin muuta mm – -hmm. Aivan varmasti käy näin. Kyllä, ihmisillä oli erilaisia ää, tapoja vaatia oikeuksia myös ennen ihmisoikeusjärjestelmää, hmm. ja varmasti tulee olemaan sen jälkeenkin. Mutta mitä ne järjestelmät on, niin sitähän me ei tietenkään tiedetä. Ja sen takia nyt tässä maailmassa ajassa. Hmm. <lacht> Joo, väliin. <laughs> <sansi> <laughs> <Sano sää> välillä. <lacht> <lacht> Puhuit aikaisemmin antiikin Kreikasta, niin tulipahan mieleeni, että eipä taida antiikin Kreikassa edes olla sanaa oikeudelle mikä on mun mielestä aika oikeus, niin kuin ihmisoikeus, mm. mikä minun oikeus tai oikeuteni, niin mitä, mitä se oikeus tuossa kohtaa tarkoittaa, on hirmu epäselvä. Ja tähän takia meillä onkin paljon erilaisia määritelmiä sille, mitä se oikeus tarkoittaa. Niin on ollut aika aikoja, jolloin tämä käsitys jostain universaalista oikeudesta tai erilaisista universaalista oikeuksista, sitä ei ole ollut olemassa ja sitä ei ollut, ollut olemassa sellaisella tasolla. Tästä voi sitten joku, joku tarkistaa, onko mä tästä oikeassa, mutta mm -hmm. mä oon aika varma, että mä oon tästä <tos> oikeassa. <tos> äh, et on ollut aikoja, jolloin sitä ei ole ollut. Ja toinen, mikä mun mielestä on tämmöinen ongelma, kun sä puhuit siitä, että ihmisoikeudet ei todellakaan todellisuudessa äh, täyty, äh, niin siinä on myöskin toinen haaste, joka on ehkä se, joka tulee tämän mahdollisen tulevaisuuden romahduksen aiheuttamaan, joka on se, että ihmisoikeudet, vaatii äh, ollakseen universaaleja, niin jonkun, joka sen oikeuden antaa ja valvoo. Mm. Eli se vaatii jonkun aika semmoisen suvereenin, no ihmisoikeudet on syntynyt semmoisena aikana, että meillä on käytännössä melkein hegemoninen yhteiskunta, äh, jossa se, sitä on voitu, voitu valvoa. Oli ehkä ajatus, äh, Francis Fukuyama toivoi, että, tai toivoi, että äh, Yhdysvallat voi valvoa koko maailman ihmisoikeuksia käytännössä pitää so, sodan, sodan kaukana ja tuoda uuden rauhan ja turvan ajan, niin me ollaan ehkä jo nyt menossa aika kauas kauas siitä, että voi olla semmoisia suvereeneja mm. tiloja, joissa joku joku tämmönen, ö, valtavan vallan omaava toimija voi taata jonkun näköistä turvaa, niin se, se on meidän pitää ehkä vähän alkaa uudelleen määritellä osaa noista, noista oikeuksista. En tiedä, mitä otitsemaan ot niin, siis mieltä. Ihmisoikeudethan perustuu kansainvälisiin sopimuksiin, Kyllä, joissa niin. sit niinku perimmiltään on tämä valtioiden suvereniteetti on se, joka sitä suojaa, mutta toki kaikki tietää, että ison valtion ja pienen valtion suvereniteetti ei ole aivan sama asia. Mm -hmm. ja meillä on aika suora esimerkki esimerkiksi Irakin sota, joka mm -hmm. siis käynnistettiin väitteillä joukkotuhaaseista ja että ne pitää saada handuun. Sitten kävikin jälkikäteen ilmi, että tämä oli pluffia, että semmoista, semmoista asekehittelyä ei Irakissa ollut. Mm -hmm. Siinä samalla tultiin käynnistäessä, tapettiin aika paljon ihmisiä, käynnistettiin muun muassa prosesseja, jotka johtivat aikanaan – ISISin valtaan nousuun ja muutenkin tehtiin aika paljon erilaisia pahuuksia ja oikeusloukkauksia niin yleisellä kuin yksilöllisellä tasolla – ja ei, ei siitä niin kuin ole mitään seurannut oikeastaan kenellekään, että mm. näin, näin kävi. Kyllä. Paska säkä. ja ylipäätänsä vaikka olisi ihan saman, tasaiset valtiot, niin jos syttyy sota, niin suurin osa näistä ihmisoikeuksista oikeastaan katoaa savuna ilmaan, koska ne realiteetit ei ole semmoisia, että esimerkiksi joku oikeus reiluihin työtunteihin ei siellä vaikkapa rintamalla ole kovin helposti täytettävissä tai oikeus turvaan, niin, niin No, Ihmisoikeusjärjestelmäs Ihmisoikeusjärjestelmä niin itsessään pitää sisällään niin. näitä tällaisia poikkeamismahdollisuuksia, mutta jot... Mut – sitten ne on kovin universaaleja, niin. jos ne voi poiketa. Niin, niin mutta esimerkiksi tämä pandemia osoitti, mm -hmm. siis mähän olen ollut aika pitkään perustuslakivaliokunnassa, eli mä no. olen nimenomaan tätä perustuslakivaliokunta Suomessa valvoo sitä, että – hallituksen esittämät lait, niin että ne on perustuslain mukaisia, mutta myös, että ne on ihmisoikeussopimusten mukaisia. Ja sen takia on näitä asioita puinut tässä useamman, useamman vuoden ajan. Ja kun tuli korona, niin meidät kiikutettiin tuonne kellariin pommisuojaan, jossa oli ainoa riittävän iso tila, että ei, ei oltu ihan toistemme niskassa tartuttamassa toisiamme. Ja siellä me istuttiin se puolitoista vuotta niin rajoittamassa ihmisten perusoikeuksia. Et joka päivä töihin tullessa taas vietiin jotakin oikeuksia <coughs> ihmisiltä pois, että et, – Tavallaan mä olen sillä luottavainen, että me myös torpattiin joitakin kaikkein korneimpia esityksiä. Meillä periaatteessa oli niin kuin maailmankaikkeuden ihmisoikeusmyönteisin hallitus ja silti se esitti meille asioita, jotka oli niin selvästi niin – meidän oikeusjärjestyksen vastaisia, mm. että et, et niitä ei voinut päästää perustuslakivaliokunnassa läpi esimerkiksi – ulkona liikkumiskielto ilman kunnollisia perusteita, hmm. jolla olisi ollut ihan valtavat niin kuin, niin kuin välilliset seuraukset – ihmisten vapauteen ja liikkumisoikeuteen ja myös turvallisuuteen. Hmm. Tai esimerkiksi tämä Uudenmaan eristäminen, josta on useampikin niin valtiosääntöasiantuntija oli jälkikäteen – sitä mieltä, että se oli ihan selkeä ylilyönti. Hmm. Niin, niin – äh, Ehkä eniten sinä aikaa mua ei pelottaa, on niinkään se itse tauti. Tautejahan nyt tulee ja menee. Mua pelotti kaikkein eniten se, että jatkuvasti tuli kansalaisilta postia, että viekää enemmän oikeuksia meiltä, että en, tota, ettekö voi vielä vähän niin kuin, leikata. Et, et se oli suorastaan niin kuin, niin kuin aggressiivinen se palautemissa ihmiset valitti siitä että me yritettiin niin pitää kiinni näistä kansainvälisistä ihmisoikeussopimuksista. Ja se ei ollut mikään iso katastrofi. Korona oli siis tapahtuma, jota me tulemme muistelemaan vielä vanhoina hyvinä aikoina. Et se oli niinku pikkukupru verrattuna siihen, mitä tässä on tulossa. Ja jos meillä niinku kansalaiset meni jo siinä määrin paniikkiin, niin kuinka tämä järjestelmä kestää sitten, kun tulee oikeasti jotain vaikeaa vastaan? Mm, Snyderin lyhytessä on totalitarianism. Sanoo, että ensimmäinen, tai niin sen, siinä on muutamia pointteja, mutta ensimmäinen pointti on se, että totalitarismi syntyy Kaikista eniten sillä, että ihmiset vapaaehtoisesti edistää sitä. Mm. Voisiko tuo olla esimerkki siitä, että kun sulla tulee joku uhka, ihmiset on hirvittävän valmiita pyytämään tai luovuttamaan niiden oikeuksia tai jopa toimimaan tavallaan vapautta, vapautta vastaan sen jonkun uhan edessä tai jonkun muun, muun näkemyksen edessä. No esimerkiksi nyt Mä keskustelin sosiaalisessa mediassa muun muassa tämmöisten puheenvuorojen kanssa. Oli puhe tästä katuväkivallasta, mm -hmm. jota on ihan selkeästi enemmän nyt kuin muutama vuosi sitten, mutta ei kuitenkaan puhuta niin kuin siinä mielessä hälytasoista, että nyt pitäisi julistaa niin kuin kansallinen hätätila tai mitään vastaavaa. Niin ihmiset, kun sisäministeri oli ehdottanut tämmöisiä ähm, Alueita, joilla niin systemaattisesti tarkastettaisiin ihmisiä, että saataisiin aseita pois kadulta. Ja mä sitten dupioin tätä, että kun niiden aseet on puukkoja eikä mitään tuliaseita, niin ne voi mennä pilteemasta niin. ostaa uuden. Se on 3.60, mä tarkistin. Niin mitä tarjouksessa tällä hetkellä uusi puukko? Et ostanut kuitenkaan. <laughs> Mulla on, en mä tarvitse. <laughs> niin, niin, tota, niin, niin kuin sä otat ihmisiltä aseet pois kaduilta silloin, kun on kysymys tällaisista aseista, eikä niin kuin vaikeasti saatavista jostain laittomista aseista. Niin ihmiset jotenkin, siellä oli useampi semmoinen keskustelija, jotka oli sitä mieltä, että kyllä hän on ainakin valmis siihen, että hänet niin kuin päivittäin tarkastetaan, jos sillä saadaan niin kuin tämä katuväkivalta nyt kuriin kun ei ole mitään tutkimusnäyttöä, että tämmöisillä tarkastuksilla saataisiin yksinään katuvat valtakuriin. Ne voi joissain tilanteissa olla hyödyllinen paikallinen ratkaisu, mutta ei, ei mikään niin kuin yleis, yleinen taikasauva. Mm. Plus, että se vaatisi aivan valtavaa resurssipanostusta poliisille, että se voisi tämmöisiä tehdä niin – systemaattisesti joka paikassa tai ainakin isoimmissa kaupungeissa. Plus, että, että – niin, kysymys olisi kuitenkin täysin tehottomasta, tehottomasta keinosta. Siinä, silloin kun niin kuin mä selitin, niin hmm. kyseessä on tämän tyyppisestä aseistuksesta. mikä mikään näistä argumenteista ei niin kuin riittänyt. Ihmisillä tuntuu vaan niin kuin olevan sellainen, että kun nyt saadaan niitä tarkastuksia poliiseja kadulle, hmm. niin, niin, kyllä sitten niin kuin maailma muuttuu paremmaksi. Hmm. Ja kun mä ajattelen, että jos mut tarkastetaan, henkilö tarkastettaisiin joka päivä, kun mä tuun töihin. Okei, no mä tuun töihin eduskuntaan, mut henkilö tarkastetaan joka päivä. <laughs> <laughs> niin Mutta totta, ainakin niin kuin teidät no, on läpivalastettu, kun te tänne nyt tulitte. Mutta siis, jos se olisi niinku ihan normaalia arkea, niin silloin oltaisiin jo aika pitkällä väärää tietä. Mm -hmm. Että et jotain todella paljon olisi mennyt jo pieleen ennen sitä. Hei! ja sori käskytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen, ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15 prosentin alennus koodilla HK15. Mikä sun näkemys, tämä on vähän laaja kysymys, mutta mikä sun näkemys on tämmöisestä no, oikeuksista kautta sitten ihmisten vapauksista? Koska saat oot esimerkiksi tässä sun visios, tässä nyt tulee monia eri kysymyksiä, joissa voit sitten päättää, mm -hmm. että mitkä on tarttumisen arvoisia. Tämä sun visio tulevaisuuden Suomesta ja itse olet, olet kommunisti, sun visio tulevaisuuden Suomesta luultavasti on jossain määrin Kommunistinen, ja siihen kuuluisi esimerkiksi se, että meillä ei olisi enää osakeyhtiöitä, niin pitäisikö meidän sitten esimerkiksi rajoittaa ihmisten oikeutta perustaa osakeyhtiöitä ja kerättää pääomaa, rahallista pääomaa? Um, onko mä jossain sanonut, että mä olen, että ei olisi tulevaisuudessa. MUN tulevaisuudessa osakeyhtiöitä. Mä en ole ehkä ihan näin yksiselitteisesti niin sanonut. Sanoit, Sano, että sä oot niiden ideaa vastaan. Että. Joo. Lähdetään purkaan tätä vähän. Joo. Eli ensinnäkin MÄ en ajattele tulevaisuuden Suomea, koska MÄ en ajattele, että tulevaisuudessa on Suomea. Mä oletan, että valtiot tulee häviään niin, että valta siirtyy sekä ylemmäs, sellaisille tahoille, joita nyt me kutsumme ylikansallisiksi tai vaihtoehtoisesti joillekin alueellisten suurvaltojen niin kuin johtoon jompikumpi, mutta kuitenkin valtaa tulee siirtyä kansalliselta tasolta ylemmäs ja toisaalta valtaa tulee valuun kansalliselta tasolta alemmas, johtuen siitä, että meidän valtiot on osoittaneet olevansa, osoittanut olevansa kykenemättömiä ratkaiseen meidän olemassaolon kannalta aivan keskeisimpiä kysymyksiä, eli sitä, miten meidän yhteiskunnat sovitetaan luonnontieteellisille reunaehtoihin. Ja mun toive on, että tämä muutos tapahtuu rauhanomaisesti niin, että eduskunnan kaltaiset parlamentit jatkaa toimintaansa, mutta ne vaan ei enää oikein kiinnosta ketään, niin kuin maakunnat oli pitkään tämmöisiä, että nehän eli vuosikymmeniä sen jälkeen, kun kukaan edes tiesi, mihinkä, missä maakunnassa asuu, niin ne niin kuin ikään kuin haipu pois aika kiputtomasti. Mutta tietysti on myös mahdollista, että ne romahtaa jotenkin niin kuin isojen katastrofien kautta. Eli ihan ensimmäiseksi niin mun mielestäni pitää hylätä se itsestäänselvyys, että me elettäisiin tulevaisuutta kansallisvaltiojärjestelmässä. Mm. Musta on todennäköisempää, että emme elä. No niin. Mitä tulee sitten tähän osakeyhtiöihin, niin mä varmaan – ehkä niin kuin saattaa puhua niistä yleisemmässä kapitalismin kehikossa. Mm. Eli me ollaan nyt – Kapitalismihan tarkoittaa sellaista järjestelmää, jossa aivan keskeinen ajuri on pääomien kasaaminen. Ja kapitalismille tunnusomaista, koska ne pääomat sitten kun ne on kasattu, niin ne pitää sijoittaa johonkin ja saada tuottaa vielä enemmän, niin kapitalismille tunnusomaista on laajentumistendenssi. Eli kapitalismi pyrkii aina kasvamaan. Silloin kun se maantieteellinen kasvu esty, syntyi kolonialismi, koska tarvittiin uusia, alioita, uusia alueita kapitalisoitaviksi ja niin kuin, niin kuin päästä uusien resurssien, uusien tuotan, uuden tuotannon ja uusien kuluttajaryhmien piiriin. Toisaalta kapitalismi on laajentunut myös meidän yhteiskunnan sisällä niin, että yhä suurempi osa meidän toiminnasta on tavalla tai toisella rahavälitteistä. Eli me käytetään suurin osa valveillaoloajastamme joko siihen, että me tienataan rahaa tai kulutetaan sitä. Sen sijaan, että 100-200 vuotta sitten huomattavasti suurempi osa valveillaoloajasta tapahtui jossakin rahatalouden ulkopuolella, eli rahan rooli siinä meidän arjessa ja myös tuotannossa ja kulutuksessa oli keskimäärin huomattavasti pienempi. Kapitalismin laajentumisesta kertoo esimerkiksi siitä, että niin hoivasta, jota tietysti on aina tehty ihmisyhteisöissä siitä asti, kun meitä ihmisiksi on voitu kutsua, niin on tullut hoiva ALA, sosiaali- ja terveys- ja kasvatusaloja, mm. eli ansiotyössä, usein palkkatyössä tehtävää työtä. Mm. No, ongelma tässä kaikessa on nyt se, että jos kapitalismi joutuu tilanteeseen, jossa se ei pystykään laajentuun, niin se ajautuu pahan kriisiin ja se on käynnistää monta sotaa, sotaa se, että et, et niin kuin sijoitukset eivät löydä enää uutta kohdetta. Talous ei voi kasvaa. Mm. Tämä heijastuu myös meidän kansantalouksiin niin, että kun PKT supistuu, niin kansat – Valtio ajautuu, kansantaloudet ajautuu kriisiin. Syntyy työttömyyttä ja syntyy kurjuutta ja, ja niin, tragedioita ja, ja, ihmiset voivat huonosti ja, ja niin poispäin. Ja nyt me ollaan maailmassa, jossa me tuotetaan ja kulutetaan aivan liikaa jo nyt. Meidän pitäisi löytää semmoinen tuotannon ja kulutuksen tapa, joka mahdollistaa merkittävän supistamisen – niin sen, että vähintäänkin niitä resursseja käytetään huomattavasti nykyistä vähemmän. Tarkoitan täällä sekä energiaa että materiaaleja. Ja mä en henkilökohtaisesti usko, että kapitalismi pystyy tähän temppuun. Voin olla väärässä, sitten kun joku joskus osoittaa mun olevan väärässä, niin mä olen tyytyväinen, koska – niin paljon kuin minä itse pidänkin kapitalismia antroposentrisesti huonona systeeminä, koska se tuottaa eriarvoisuutta ja hyvinvoinnin kasautumista yksille mieluummin kuin toisille, mm. niin minusta olisi hienoa, jos meillä ei olisi käsillä samanaikaisesti sekä ympäristökatastrofia että sitten niin talousjärjestelmien uusimisen pakkoa. Mm. Koska se on aivan liian iso paketti, että siitä selvis, selviäisi ihmiskunta kuivin jaloin. Eli mä olisin valmis kyllä tässä ajassa kannattaa kapitalismia, jos kapitalismi näyttäisi niin kuin pärjäävä. Tai, tai että kapitalismin puitteissa olisi mahdollista ympäristökatastrofin ja hillitä mm. sen verran, kun sitä nyt vielä pystyy hillitseen. Mm. Mutta toistaiseksi mä en ole nähnyt mitään merkkejä tästä. Ja tota, jos meillä olisi rauhanajat, jos meillä ei olisi ympäristökatastrofia, niin mä vastustaisin kapitalismia huomattavasti tiukemmin, mm. koska, koska kapitalismin perusominaisuuksiin kuuluu myös se eriarvoisuutta lisää, eriarvoisuuden lisääminen ja äh, ihmisten elämän ja keskinäisten suhteiden kapitalisaatio, mm. joita mä pidän molempia kielteisinä tendensseinä. Miksi kapitalismi on pakko johtaa ihmisten eriarvoisuuden lisääntymiseen? Sen takia, että kapitalismi tuottaa vaurauden kasaantumista mm. yksille eikä toisille. Mm. Ja siellä, missä vauraus kasaantuu, niin siellä kasaantuu myös yhteiskunnallinen valta. Ja se tuottaa sen, että kapitalismissa ei ole kysymys, kapitalismi ei niin kuin tuota vain rikkaita ja köyhiä, mm. vaan kapitalismi tuottaa myös niitä, joilla on valtaa ja niitä, joilla valtaa on huomattavasti vähemmän, jos lainkaan. Tähän aika tyypillinen vasta on se, että kapitalismi mahdollistaa sen, että ihminen riippumatta Mahdollisimman vähän riippumatta niin kuin lähtökohdistaan, jos on vaikka älykäs ja kompetentti, niin tällainen sosiaalinen mobiliteetti tai liikkumavara on kohtuullisen niin kuin, olemassa. Niin mi mitä sä sanoisit tohon? Niin, se toimisi sellaisissa yhteiskunnissa, joissa ihmiset tupsahtaisi maailmaan mm. valmiina tyhjästä. Mutta näinhän ei ole. Me kaikki synnytään johonkin perheeseen. Ja, ja äh, se kapitalismin tuottama eriarvoisuus, niin se on myös ylisukupolvista. Eli jopa Suomessa, joka on niin tasa-arvokehityksessä aivan maailman huippumaita kuitenkin edelleen, niin meilläkin on selkeästi nähtävissä se, että jos on niin samalla älykkyystasolla ää, älykäs lapsi, niin jos se tulee rikkaasta perheestä, se päätyy rikkaaksi. Jos se tulee köyhästä perheestä, se päätyy keskiluokkaan. Ei niin älykäs lapsi. Jos se tulee rikkaasta perheestä, se päätyy keskiluokkaan. Jos se tulee köyhästä perheestä, se päätyy köyhäksi. Eikö toi sitten ratkaise itsensä seuraavan sukupolven kohdalla? Kyllä se usein menee sillä tavalla. Että, se että se keskiarvo mielestä niin, että että sukupolvet ylittävä rikkaus katoaa kolmen sukupolven aikana. Tai näin, nä tällaisia argumentteja olen ainakin kuullut, että jos on, sulla on, on epäkompetentteja seuraavia sukupolvia, mikä se usein itse asiassa helposti aiheuttaa, koska syntyy ymmärrys oikean maailman toiminnasta. se siirryt kauemmaksi siitä, jos synnyt esimerkiksi todella vauraaseen perheeseen, niin sitten se helposti ei, ei kestä. Mä en ole tuota arvioa nähnyt, voi hyvin pitää paikkaansa, mutta ajattelepa kuinka paljon yhteiskunta muuttuu kolmen sukupolven aikana. Aivan totta. Mm. Ja sitten toinen on, että jos se on, no jos mä katsotaan vaikka jenkkejä, niin jos sä pystyt itse, jos sä pystyt leipomaan sen sun rikkauden siihen poliittiseen systeemiin, katsotaan vaikka Kennedyt, tai se löytää tosi monta, niin sitten se rikkaus pysyy paljon pidempään. Mm. Niin se, se, on, se, on, toinen ja ehkä ju, juurikin niin kuin kapitalismin tämmöisiä keskeisiä ongelmia, mutta mä haluaisin tarttua kahteen juttuun, jota sanoit aikaisemmin siinä sun pidemmässä puheenvuorossa. Tai ensimmäinen on se, että äh, sanoit, että kolonialismi syntyi sen takia, että oli tarve laajentua, äh, mutta miten se sitten sa sanoisit, tai eikö kolonialismi vertaudu, tai imperialismi, jossa tehtiin ihan samanlaisia juttuja ja piti laajentua, ja siinä ei ollut, mit, ei ollut kyse kapitalismista, vaan feudaalisesta yhteiskunnasta. Ja okei, no sen ajan sodille on myöskin paljon muita, muita öö, syitä. Ja sotiminen on ollut aika erilainen asia kuin mitä se on nyt. Niin, niin toi, oli, toi oli, tuli ainakin mieleen. Sitten sen Tokan, tokan jutun mä unohdin jo. <tcofian> Mieti sitä Tokaa juttua, mutta kerro mulle. Imperialismi on aika laaja käsite. Mm. että Anna joku esimerkki, niin no. mä vastaan sulle. <tcofian> Sopii, mutta jos me, jos me voidaan katsoa. No voidaan katsoa Roomaa, voidaan katsoa Mongoleja, voidaan katsoa Japania, niin onhan ollut yh yhteiskunnilla toistaiseksi melkeinpä aina, jos yhteiskunta tulee riittävän vahvaksi, niin tarve laajentua. Niin hmm. Voisi tehdä myöskin argumentti siitä, että kapitalismissa on ollut aika paljon vähemmän veristä kuin sitten ennen. Toisaalta nyt meillä on aika paljon tehokkaampia hmm. keinoja... Väkivallalle, niin, niin no mitä sä vastasit, vastaisit tähän ajatukseen? Tai nyt on aika tällainen matalan tason pohdinta. Niin, en, en tai mä en vasta nyt sanoisi kolonialismia varsinaisesti vähäveriseksi, että, että pikemminkin jos ajatellaan jotain Kongoa, niin on oikeastaan aika vaikea löytää kauhean paljon verisempiä esimerkkejä siitä, mitä kolonialismi saa olla. Plus, että täytyy tietysti myöntää, tai, tai täytyy tietysti niin muistaa, että kolonialismi tarkoitti myös esimerkiksi Britti-imperiumin alueella niin tosi pitkää hallinnan aikakautta, jonka kuului, jossa ei ollut kysymys vain yksittäisistä sodista, vaan myös niin kuin pitkästä alistamisen ja hyväksikäytön historiasta. Tai ajatellaan latinalaisen Amerikan historiaa, joka edelleen ehkä vähän räpistelee irti siitä kolonialismin niin kuin perinnöstä, joka on ollut hyvin hyvin verinen, hyvin verinen. Joo, ähm, mä, mä, itse asiassa to, sanoessa, että niitä on vähemmän verisyyden, niin mä ajattelin esimerkiksi Kiinan näitä, no, niitä kutsutaan uuskon kolonialistisiksi niin kuin keinoiksi, tietyllä taloudelliseen mm. laajentumiseen, laajentumiseen, taloudellisesti mm. poliittisten niin kuin systeemien kautta, eikä sitten tämmöisen suoran ö, väkivaltaisen pakottamisen kautta. Ja tämä on, niin kuin se, sitä sanoisin, että tämä on tavallaan vielä – pidemmälle kehittynyt kapitalistinen keino? Niin, Kiina on monella tavalla poikkeus tai monella okay. tavalla sellainen, jota meidän pitää, niin kuin, pitää analysoida ikään kuin näistä niin kuin, länsimaisista oletuksista erillään. Ja mä En tiedä siitä niin paljon, että uskaltaisin siitä vahvasti mitään mm. sanoa, okay. mutta tiedän, että esimerkiksi aika isoja väestöjen pakkosiirtoja on tehty Kiinan nostamien maiden alta ja, ja tässä kuinka paljon se sitten eroaa siitä alkuperäisestä kasautumisesta, jossa niin kuin laidunmaita yksityistämällä tuotettiin äh, tilattomat työläiset, työläiset kaupunkien tehtaisiin työvoimaksi ja näin, niin, niin en, en, en osaa sitä arvioida. Mutta mä ehkä menisin sinne Roomaan vielä, vielä tota, yhdestä yhdestä syystä, tai et saa siitä Aasin sillan sanoa yhden jutun, joka on musta mm. tärkeä. Öm, siinä ehdottomasti oli kysymys vaurauden kasaamispyrkimyksistä, mutta siinä ei ollut kysymys sellaisesta ö, tuotantorakenteesta, jossa niin kun investoidaan johonkin ja sitten niiden investointien ö, avulla – tuotetaan jotakin myytävää, joka sitten, joka sitten hmm. niin, kasaa sitä vaurautta. Okei, okay, no voi ajatella, että investoi siihen, että hankkii armeijaa ja valtaa, valtaa Syyriaan hmm. tai mikä se nyt siihen aikaan sitten olikin, niin e ehkä se nyt jollakin lailla sitten rinnastuu siihen, että varmasti motiivit tällaisesta niin kuin vaurauden hankkimisesta, niin oli hmm. samantyyppisiä. Ihmiset on halunnut olla rikkaita ja mahtavia ja olla paljon valtaa. Mutta ne mekanismit, millä se toimi, millä tuotanto toimi, niin tällaisissa agraarisissa kaupunkiyhteisöissä oli tietysti hyvin erilaisia. Jo pelkästään sen takia, että vaurauden kasaaminen niin kuin rahamuotoon oli huomattavasti hankalampaa silloin kun mitä se oli sitten teollisena aikana, eikä samantyyppistä niin kuin tuotantovälineiden omistuksen kautta niin kuin tapahtuvaa, tapahtuvaa vaurastumista niin, niin ollut olemassa. Mm. Eli tavallaan joo ja tavallaan ei. Mutta se, mitä mä halusin sanoa siitä Roomasta liittyen näihin meidän hilpeisiin maailmanlopun ennustuksiin, niin tota, musta tärkeä huomio on, että kun sanotaan, että ei Roomaa rakennettu päivässä, niin ei Roomaa myöskään hajoitettu päivässä, mm. vaan se kesti vuosisatoja se niin kuin hiljainen lipuminen johonkin toisenlaiseen järjestelmään. Ja nyt uudemmassa tutkimuksessa on aika paljon pohdittu sitä, että itse asiassa pitikö aikalaiset sitä välttämättä niin kauhean huonona asiana. Mm. Okei, okay, silloin kun tuli joku niin kuin rutto, niin toki se oli huono asia, mm. mutta ihmiset saattoivat myös niin itse asiassa omilla toimillaan kiihdyttää kehitystä ihan vain sen takia, että kokivat, että yksinkertaisempi lähellä oleva tuotanto ja, ja tota elämäntapa niin, niin oli jotenkin helpompaa ja parempaa kuin elää sellaisessa imperiumissa, jossa täytyy kuitenkin kannatella aika valtavaa joukkoa papistoa ja hallitsijoita ja taiteilijoita ja mitä kaikkea armeijoita siihen, että sä vaan niin hoidat sen oman kyläyhteisössä asiat ja oot sen niin kun arvostettu jäsen siinä omassa pienessä ympyrässä. Että, et, kun imperiumit hajoaa, kun siirrytään murroskautta jostain suuresta johonkin muuteen, niin ei ole mitenkään itsestäänselvyys, että siirrytään huonompaan. Sitten Saat puhunut myöskin tästä, nyt, nyt, nyt tota noin, jotain, mitä sä oot oikeasti varmasti puhunut, koska tämä on tästä, tästä, keskustelusta siitä, että sä et usko, että tää meidän nykyinen edustuksellinen demokratia välttämättä pystyy selviämään semmoisena siinä muodossa, kuin se nyt on. Niin näkisitkö tämän meidän nykypäivän maailman, joka monilla, monilla tavoilla varmaan kuitenkin on vähemmän eriarvoinen kuin missään vaiheessa historiassa. Jos sä oot tosta eri mieltä, niin saat siitäkin sanoa. Mutta näkisitkö sen kapitalismin ja tämän edustuksellinen ns. liberaalin demokratian ansiona, vai onko ne vain sellaisia juttuja, jotka on siinä samaan aikaan tapahtunut ja muullakin valtiojärjestelmällä, jos meillä olisi ollut tämä sama tieteellinen kehitys, niin oltaisiin samoissa tai paremmissa lopputuloksissa? No kaksi asiaa historiasta. Ensinnäkään minä en ota kantaa sellaisiin historioihin, jotka eivät ole toteutuneet, mm. koska yhteiskunnat on niin monimutkaisia ilmiöitä, että, että oikeasti semmoinen jossittelu sellaisten vaihtoehtoisten kehityskulkujen kanssa mm. niin on aina enemmän – no, Pöydä, pöydässä ne voi olla mukavaa viihdykettä, mutta ei, mä, en, mä en ajattele, että ne vie poliittista keskustelua varsinaisesti eteenpäin. Mm. No sitten siihen väitteeseen, että nyt ollaan tasa-arvoisempia kuin koskaan historiassa, niin ehkä mä pääsääntöisesti – voin ö, yhtyä tähän, jos ajatellaan historia niin kuin niin sitä kapeasti usein määritellään, niin kirjoitustaidon syntymisestä – Mm. Lähteneeksi ajanjaksoksi öö, ja puhutaan valtakulttuureista. Mm. Mutta meillähän on myös eri aikoina ja eri paikoissa tämän his niin sanotun historiallisen ajan puitteissa ollut erilaisia tasa-arvokokeiluja, tasa jotkut menestyneempiä kuin toiset, mm. joissa ollaan menty tasa-arvon suhteen huomattavasti pidemmälle vielä kuin mitä voi sanoa, että Suomen nykypäivä on. Mutta nyt meillä on aika uniikki yhdistelmä tasa-arvoa ja hyvinvointia kuitenkin nykyajassa. Joo, niillä mittareilla, mm. jotka me nykyajassa ymmärretään hyvinvoinnin mittareiksi, niin kyllä. Sitten se, että mikä rooli tässä niin kuin historian nykyisessä päätepisteessä, tähän asti sen historian niin päätepisteessä on ollut kapitalismilla ja liberaadidemokratialla, niin musta tässä on nyt tärkeä ymmärtää se, että koko teollisen ajan meillä on vauraus koko ajan lisääntynyt johtuen tieteellis-teknologisesta kehityksestä tai sen ansiosta tai, tai yhteydessä siihen. Mm -hmm. ja, ö, ensimmäiset 50 vuotta puhutaan niin sanotusta – Engelsin paussista, mm -hmm. niin se ei millään lailla ö, reflektoinut ö, ihmisten oikeuksiin tai palkkatasoon tai – tai työoloihin, tai mihinkään siihen, mikä me lisä, nykypäivään liitetään sanaan hyvinvointi. Ensimmäiset 50 vuotta niin kapitalismi porskutti ihan kivasti ilman, että, että tota, se tuotti mitään näistä tekijöistä, joita me arvi, arvi, kutsumme hyvin, hyvinvoinnin ehdoiksi. Vasta siinä vaiheessa kun ammattiyhdistysliike lähti järjestäytyyn, Vasta siinä vaiheessa alkoi syntyä erilaisia uudistuksia, jotka allokoi sitä kasautunutta vaurautta hmm. myös melko tasa-arvoisesti. Tasa Okei, okay, no olisi voinut tasa-arvoisemminkin, mutta kuitenkin allokoi sitä myös työntekijöille ja sellaisille väestöryhmille, jotka, jotka eivät työhön työhön kyenneet, mm. esimerkiksi sairauden takia. Vähitellen syntyi sellainen äh, hyvinvointivaltio, jo, jo, jossa me Suomessa nyt eletään. Mm. Ja keskeisiä tekijöitä siihen, minkä takia näin kävi, oli paitsi voimistuva äh, ammattiyhdistysliike niin myös se, joka vaati erilaisia uudistuksia, pikkuhiljaa niitä sai myös läpi, niin 1900-luvun osalta myös se pelko, että oli nähty, että yhdessä maassa vallankumous on toteutunut, ja se voi toteutua jossain muussakin maassa, jos ei asioille tehdä jotain. Eli itse asiassa se hyvä, mitä Neuvostoliitto sai aikaan, niin pääsääntöisesti toteutui Neuvostoliiton rajojen ulkopuolella, koska se aiheutti sellaisen, ähm, sellaisen näkymän, sellaisen horisontin, että tässä saatetaan mennä useampaa eri tietä pitkin, riippuen siitä, millaisia valintoja tehdään. 1900-luvun maailmankuva, vaikka se oli polarisoitunut sosialismia ja, ja tota, ö, kutsu sitä nyt kapitalismiin uskovaksi tai liberaalidemokratiaksi ajatteluksi, mutta kuitenkin niin kuin sosialistisen ja läntisen maailman välillä. Mm. Niin se tuotti sen, että vaikka meillä oli ikävä polarisoitunut tilanne ja ydinsodan uhka siinä päällä ja, ja niin kuin ei, ei mitenkään mukava asetelma, niin siinä oli kuitenkin kaksi vaihtoehtoa. Sen jälkeen me siirryttiin yhden vaihtoehdon malliin, joka ei nyt näytä kauhean hyvältä sekään vaihtoehto. Ähm, se on vaikea kysymys, kysymys että. Mikä sitten lopulta tuotti mitäkin, mm. koska on niin monimutkaisista järjestelmistä mm. kyse. Mutta lopputulemana me voidaan sanoa, että sen hinta, kuka ikinä sen tuottikin, niin oli kuitenkin se, että me eletään nyt jatkoajalla. Mm. Ja, ja tota, niin me ollaan eletty yli varojemme. Ja nyt en puhu mistään valtiovelasta, joka on aivan triviaali kysymys tällä hetkellä – vaan nyt mä puhun siitä, että, että niistä luonnontieteellisistä rajoista, jotka ei jousta, oli vallassa sitten oikeisto tai vasemmisto. Mm. No. Vaan. Onko sulla jotain? No, mulla, mulla on, mulla on tota kaksi, kaksi asiaa. Ää, halusin, että sä vähän tarkennat, että minkälaista, niin kuin, kun, jos jos on reilu kuvalla, sua kommunistiksi, mm -hmm. niin sitten että, kun mulle kuulostaa siltä, että sä oot vähemmän keskitetyn alueellisen yhteisöllisemmän järjestelmän puolella, joka on vaatii, vaatii vähemmän, vähemmän logistiikkaa, vähemmän valtavia järjestelmiä, jotka syö hirveästi energiaa ja jonkun siitä niin kuin nousevan talousjärjestelyn puolella, kun taas sitten Miten ihmiset yleisemmin käsittää kommunismin, niin se no ehkä tällaisen niin kuin leninistisen sosialismin kautta, jossa valtaa, valtaa, valtaan nousevat ottaa tavallaan kansalle yhteiseksi kaiken tuotannon. ja Sitten se tuotanto järjestetään niin, että kaikki saavat oman tarpeensa mukaan ja kontribuoivat siihen systeemiin, heidän parhaan osaamisen kautta. Tuo olisi ehkä se, miten, miten monet näkisivät, mitä, mitä, mitä toi sana tarkoittaa. niin Voisitko avata, että mitä se sinulle sulle niin merkkaa? Mä avaan, mutta mä ensin haluan korostaa sitä, että mä olen tämän haastattelun aikana tai keskustelun aikana esittänyt sekä analyysejä että utopioita. Joo. Eli on, va, on, on kaksi eri asiaa. Se, mitä mä oletan, että tapahtuu, ja se, että mitä mä toivon, että tapahtuu. Ja mä oon yrittänyt olla selkeä niiden kanssa, mutta mä oon huomannut saamastani palautteesta, että ihmisille ei aina ole ihan selvää, että mm. et, et mikä niiden ero on. Et mä olen sosiologi, joten mä oletan, että tiettyjä asioita historiassa tapahtuu tietyllä tavalla – Mä oletan esimerkiksi tätä hajautumiskehitystä, okay. mutta mulla ei ole henkilökohtaista mielipidettä siihen, – että onko hajautettu vai keskitetty tuotanto parempi. Et se, mulla ei ole, Se ei ole niinku, mulle preferenssi. Se on mun oletus siitä, millainen maailma tulee. Mut mennään sitten siihen kommunismiin. Ensinnäkin siinä on hyvä ymmärtää, että kysymys on tuotanto, tuotannon tavasta ja ideologiasta – joka ajaa tällaista resurssien tuottamisen ja allokoinnin tapaa. Eli se tarkoittaa sekä niin kuin sitä, miten asioita tehdään, että, että ideologiaa, jossa niin kuin toivotaan, että asioita tehtäisiin näin. Ja kommunismi on ö, tällä tavalla ymmärrettynä, se on todella niin kuin vanha käsite. Eli no. kommunistisia yhteisöjä on ollut jo kauan ennen historiallista aikaa esimerkiksi, jolloin opittiin kirjoittaa. Sitten erikseen on tämmöinen marksilaiseen liikkeeseen liittyvä kommunismi, johonka se usein sanana nykyään liitetään. Ja jos nyt pysyttäydytään vain siihen, niin Lenin edusti tämän marksilaisen kommunismin sisällä yhtä sen alasuntaa Sellaista alasuuntaa, joka joka erityisesti 1900-luvulla sai melko paljon jalansijaa, mutta joka ei missään tapauksessa ole niin kuin edes sen niin kuin marksilaisen kommunismikäsityksen, työväenliikkeen Kyllä. kehitykseen sidoksissa olevan kommunistisen käsityksen niin kuin ydinjuttu tai niin kuin yhdistävä tekijä. Mm. Leenin on hyvin niin merkittävä hahmo siellä, mutta niin on. Roosa Luxempuri ennen kaikkea niin ovat Marksia, ehkä Engelsin nosta vielä enemmän kuin Marxin siinä esi, esille ja monet monet muut. Anarkokommunismi, jota itse olen melkoisen lähellä, niin on hyvin kaukana Leninin mm -hmm. ajatuksista. No kommunisteilla tai kommunismilla, jos se rajataan nyt vain tähän marksilaisen kommunismiin, niin on joitakin yhteisiä elementtejä. Eli niihin yleensä kuuluu, ö, ö, se, tai niihin yleensä ajatellaan sellainen ö, resurssien tuotanto ja allokointi, joka on rahatonta ja nojaa yhteishallintaan ja yhteiskäyttöön. Eli jos teille on sellainen sana tuttu kuin commonsit, jolla tarkoitetaan esimerkiksi, esimerkiksi hengitysilmaa meille komansseja. Eli se on kaikkien, kaikki saa hengitellä täällä niin paljon kuin haluaa ja voi vaikka niin kuin pullottaa varastoonkin hengitysilmaa. Se on yhteisessä käytössä ja me ollaan myös yhteisessä vastuussa siitä, että se säilyy se ilmahengityskelpoisena sekä kansallisesti että perustuslain mukaan myös kukin yksilönä. Ja tota, sienet ja marjat metsissä, ne on samalla lailla komasseja. Komassilla tarkoitetaan sellaista ö, resurssia, joka on yhteiskäyttöinen, joka ei ole yksityisomistuksen piirissä. Ja tämä on ollut niin kuin tyypillinen ihmisen suhde resursseihin suurimman osan ihmiskunnan historia. että se ajatus yksityisomistuksesta on semosena, kun me se ymmärretään, on melkoisen uusi ja, ja tota, tiukasti ajateltuna vasta niin kuin laajen, laajemmin yleistynyt teollisen ajan myötä. Et vielä jos ajatellaan jotain, joka feodaaliyhteiskuntaa, niin aika usein... Kuninkaat ajatteli, että heidän omaisuutensa, omaisuutensa oli itse asiassa, itse asiassa jumalan omaisuutta, joka oli heillä vain niin käytössä siinä. se ajatus yksityisomaisuudesta on verraten uusi kerrostuma. Ja tota, ähm, mä en ajattele, tai siis. Yksi tämmöinen myytti, mihin usein törmää on, että yhteiskunnassa pitäisi, val tai että yhteiskunnat perustuisi jollekin yhdelle tuotannon logiikalle. Mm. Ja näinhän ei ole sellaista yhteiskuntaa, ei tiedetä olleen koskaan eikä voikaan olla, joka perustu. Jos ajatellaan reaalisosialismin nimeen vannonutta neuvostoliittojen, sielläkin oli puhtaast, melko puhtaasti kapitalistiset pimeät markkinat, jotka toimisiin rinnalla. Ja toisaalta sitten taas esimerkiksi suomalaisissa perheissä usein tuotanto- ja kulutus järjestetään pitkälti kommunistisin periaatteen. Eli jokainen yhteiskunta koostuu joukosta erilaisia taskuja joissa vallitsee erilaisia logiikoita mm. joilla tuotantoa ja kulutusta sitten järjestetään ja mä ajattelen että meidän yhteiskunta hyötyisi siitä että meillä näitä kommunistisia taskuja olisi enemmän kuin tällä hetkellä eli kommunismilla olisi, kommunistisella asioiden järjestämistavalla olisi suurempi rooli kuin mitä sillä on nyt. Ja mä myös ajattelen, että ympäristökatastrofin oloissa, jos me joudutaan supistaan taloutta tai tuotantoa ja kulutusta ainakin niin kuin sen, sen ekologisten reunaehtojen osalta, niin Järkevin tapa on se, että se mikä käytetään, käytetään tehokkaammin ja, ja niin, tota, semmoista kertakäyttö- tai osakäyttökulttuuria, niin siitä pyritään pääsemään eri eroon. Ja yksi kommunismin lupaus on, miksi äh, taloyhtiössä jokaisella pitää olla oma iskuporakone, kun mm. voisi taloyhtiöllä olla yksi iskuporakone, jota kaikki sitten käyttävät silloin, kun haluavat porata sen äh, ruuvin sinne seinään. To, joo. Uh -huh. No, nyt, nyt, mennään, nyt, mennään, nämä vikat pari kysymystä, koska jos tuntuu, että me, meidän pitää päästä sitten kohti sinne täysistuntoa. Mutta me kuitenkin röyhkeästi otetaan sinusta kaikki ilmi, <laughs> mitä ehditään. Uh, niin, me ollaan menty nyt sieltä sun omien sanojen mukaan ennen, ennen, kirjoitustaidon alkua historiasta näihin maailmanlopun kuvailmiin. Ja sä vähän tuossa vikassa puheenvuorossa kosketitkin nyt tätä konkreettista nykyhetkeä ja mihin, mihin sä uskot ja toivot, että me voitaisiin nyt seuraavaksi edetä, niin haluaisitko vielä vähän jatkaa siitä ja vaikka nyt olisikin sun viimeinen kausi kansanedustajana, niin mitkä on sellaisia asioita, joita sä haluat nyt tämän sun oman elämäsi aikana vielä edistää ja toivot näkeväsi muutoksia niissä? No mä toivon, että se panos, mitä mä pystyn yhteiskunnallisella tasolla antaan olisi se, että mä pystyn näyttämään toisenlaisia ajattelun tapoja kuin meidän valtavirta. Koska pienenä kielialueena Suomi on aika, sanoisin kuin ummehtunut täällä, on, kun yksi asia pääsee vallalle, niin sitten ei oikein mahdu mitään muuta. Ja, ja meillä ei ole kauheasti tilaa toisin ajattelulle ja nyt jos koskaan me tarvitsisimme mahdollisimman paljon toisin ajattelua, koska tällä tavoin kun nyt on ajateltu, niin me ollaan menossa suoraan päin seinää ja kovaa, kovaa vauhtia. Ja toivon ja ajattelen, että tämä olisi ehkä se, missä, missä mä olen parhaimmillaan ja missä mä voisin osallistua yhteiskunnallisella tasolla asioiden hoitamiseen. Omassa elämässäni mä olen yrittänyt kokeilla kehittää erilaisia tapoja, joilla niin kun, tai löytää keinoja olla vähemmän kiinni tällaisissa äh, hyvin äh, haavoittuvissa logistiikkaketjuissa, joihin meidän elämä tänä päivänä aika pitkälti perustuu. Eli etsin, mä harrastan kotitarveviljelyä. Ja mä harrastan kierrätystä. Mä yritän löytää sellaisia elämäntapoja ja toiminnan muotoja, jotka olisi mahdollisimman ekologisia ja toisaalta sitten taas jaettavissa niin, että sitä hyötyä olisi mahdollista, että et, et niitä taloudellisia suhteita olisi mahdollista korvata sosiaalisilla suhteilla ja niiden kautta syntyvällä niin kuin turvalla ja jakamisella. Yritän tavallaan niin kuin rakentaa vaihtoehtoisia olemisen tapoja. Jotta meillä olisi sellaista resilience-tietovarantoa siinä vaiheessa, jos nämä nykyinen järjestelmä ei enää toimikaan tai siinä hmm. syntyy merkittäviä häiriöitä. Mä oon pahalla, kun mä keskeytin. Ei, se, se, oli, se oli hyvä ja hyvä, että pidät, pidät huolta, että pysytään aikataulussa. Meillä on onneksi tässä vielä, vielä aikaa. Mä oon kysyä siitä, että, äh, koska tämä kuulostaa tota, aika, aika hyvältä äh, olla olla... Tämä, niin ensinnäkin tuo noista talousjärjestelmistä tai logiikoista, että niitä on päällekkäin, niitä on monenlaisia, niitä on pieniä, niitä on isompia. Niin mä haluaisin vielä noista, koska usein keskustelu kapitalismissa versus sitten vaikka marksimissa, niin on kyse vain noista laajimmista ympyröistä, mikä nyt on tietysti valheellista tai, tai ainakin vähän ei ole kovin hyödyllistä käydä sellaista keskustelua, koska yhteiskunta pyörii niin monella tasolla ja ne on ne alemmatkin tasot on tosi tärkeitä, koska esimerkiksi se vaikka miten ihmiset sai ruokaa Neuvostoliitossa, niin oli perustu pitkälti tuollaiseen, ainakin etenkin jossain vaiheessa, niin tuohon tuommoiseen pimeäseen kapitalistiseen markkinaan, koska ruoan jakaminen toimi niin huonosti siinä isossa ympyrässä. Niin mä halusin kysyä siitä, että mitä mieltä sä olet sitten siitä, että jos me koitetaan, koitetaan sosialistisesti esimerkiksi Juuri sillä tavalla, että isot instituutiot haalii resursseja ja koittaa jakaa niitä reilusti kaikille. Niin tuosta to, tosta logiikasta oletko sinä niin suurten instituutioiden puolella? No siis. Äh... Mä en mielelläni puhu sosialismista, koska toisin kuin kommunismi, niin se on niin hämänen käsite ja sitä Totta, käytetään aivan. niin monella eri tavalla, että et minusta on vaikea puhua sosialismista Joo. niin, ettei kaikki keskustelijat ymmärtäisi toisiaan ihan väärin. Hmm. Mutta jos tässä nyt tulkitsen sua rohkeasti niin, että tarkoitit ää, valtiotasolla tapahtuvaa ää, tuotanto- Välineiden kansallistamista mm -hmm. ja sitä kautta myös niin kuin valtion ohjaamaa mm -hmm. talouselämää, eli jotakin tämän tyyppistä mm -hmm. ajattakaa. Niin, ähm, niin, mä en ole kauhean kiinnostunut valtioista. Mä, mm -hmm. mä ajattelen, että se on vanhaa keskustelua, että se kuuluu siihen saman koriin sen bruttokansantuotteen ja työllisyystavoitteen kanssa. Keskustelkoon ne niistä, jotka ei muuhun kykene. että tota, Joo, en. Musta ähm, mä olisin tässä aika lailla pragmaattinen, että se hoitaako valtio paljon vai vähän asioita yhteiskunnassa riippuu siitä, että onko ne järkevää hoitaa valtiollisella tasolla vai ei. Esimerkiksi sosiaaliturvajärjestelmä. Meillä on aika paljon näyttöä siitä, että verrattuna kaikkiin vaihtoehtoisiin mm. kansallisvaltioissa toteutettuihin äh, sosiaali- tai, tai toimeentulon minimisuojajärjestelmiin, niin valtiojohtoinen sosiaaliturvajärjestelmä toimii aika hyvin. Mutta äh, sama juttu musta, kun monesti ollaan kauhuissaan siitä, että onko niin yhteiskunnan veroaste tai, tai onko, onko veroaste korkea vai matala, niin minusta se on ihan saman tekevä. Oleellista on, että tehdäänkö niillä veroilla oikeita tai vääriä asioita, että tehdäänkö niillä Jumme. sellaisia asioita, jotka on järkevää toteuttaa siinä valtiokontekstissa vai jotain sellaista, jotka toimisi paremmin jossakin muussa. Aamen. Ää, on, joo, mitä mieltä sä olet, koska nyt tässä alkaa just aika loppua ja meillään me, me mennään, mennään sillä, että lopussa tulee Kaiken näköiset kirjaehdotukset ja muut, niin mä haluaisin taas kotoa siihen, että mitä mieltä sä olet äh, Slavoj Žižekistä, joka on ehkä yksi tällaisia vielä elossa olevia äh, niin filosofisia äh, tai, tai ajattelijoita, joiden ääni on aika kuuluvissa ja Žižek itse sanoo olevansa, no vähän vaihtelevasti, että onko hän hegelien vai marksisti vai mikä hän, mikä hän on, mutta mitä, mitä mieltä, oletko lukenut ja mitä, mitä mieltä olet hänestä? Olen lukenut ja lähipiirini kuuluu hänen suuria fanejaan, joihin itse en kuulu. Musta hän on itseään täynnä oleva pelle, mutta toisaalta aika suuri osa suurista – niin kuin klassikoista ovat olleet itseään täynnä olevia pellejä, että se ei vielä itsessään niin kuin mm -hmm. tarkoita, etteikö ihmisellä voisi olla pointti. Joo. Mutta siis se on musta niin superärsyttävä tyyppi, että en, en välttämättä itse suosittelisi ketään ja ehkä kenellekään häntä. Ja ehkä se, mikä jos on yhden kritiikin sanoa, niin Zizek esit edustaa sellaista, musta se kuuluu vähän semmoiseen ESA-saaris niin oh. niin kategorian siinä mielessä, että et, et niin kuin se niin kuin sirkus on tärkeämpää kuin se että mitä sen takana tapahtuu mm. ja musta jos vaivautuu lukeen filosofiaa, niin kannattaisi lukea sellaista filosofiaa, jossa niin kuin se sisältö palkitsee enemmän kuin, kuin tota spektaakkeli. Aika. Aivan. Mä olen, ja mä olen aivan täysin satoprosenttisen samaa, samaa mieltä. Ja joo. No, jos mennään vähän filosofiaan vielä, mä ihan minuutissa sanon tämän, niin myöskin esimerkiksi mä yhdyn Nietzsche, – Nietzschen äh, tota, kritiikkiin Immanuel Kantista ihan samalla tavalla, että Immanuel Kant oli – pelkkää spektaakkelia puhtaasti, vaan sen takia, että se on semmoista sanahelinää, josta on niin vaikea saada selvää, että katoaa se, että mikä se argumentti oli, ja monet niistä keskeisistä argumenteista on itse asiassa aika puhtaita tämmöisiä niin kuin ympyrälogiikkaa, jossa sä, esimerkiksi mi mieli käsittää maailmaa uh, by the faculty of the mind, jossa se mm. mieli on olemassa, koska mieli on olemassa. Mieli ymmärtää, koska mieli mielellä on tällainen fakultti, joka sitten ymmärtää, niin se, mm. se ei, ei, ei niin kuin, mutta toi katoaa sinne, koska se on niin täynnä sellaisia valtavan kamalia mm. sanoja, jotka on niin pitkiä ja niin pitkivirkkia, että siitä ei saa mitään selvää. Zizekissä on ihan sama ongelma, koska Zizek perustaa ison osan sen ajattelusta ja retoriikasta lukemisen, joka on niin puhtaan mahdotonta lukea ja ymmärtää. Et ainakaan, no, mun älykkyys ei ainakaan mitenkään riitä siihen. Mutta mä epäilen, että Zizek ei pahastuisi, jos hän kuulisi vertauksesi kanttiin. Että mm, todella paljon, ja, kyllä, kyllä. Se todella paljon viittaa kanttiin ja Hegel on myöskin todella Mutta aikainen. jos ajatellaan Wittgensteinia, jota kukaan ei ymmärtänyt ja siitä huolimatta hän on merkittävästi vaikuttanut hyvin moneen ajatteluun, koska ihmiset vaan saa niin kuin hyviä ajatuksia yrittäessään ymmärtää, mitä se sanoi. <laughs> niin... Mut, mu, ero on se, että Wittgenstein on Varsin ymmärrettävissä sen takia että Wittgenstein tosin painii semmoisten lähes mahdottomien ajatusten kanssa että jos me puhutaan vaikka mitä se voisit kielellä alkaa puhua siitä miten kieli, mikä on kielen pohjana se on niinku kieltä ei ole rakennettu sellaisen asian selittämiseen ja sen takia se on niinku samasta puhutaan meta, metafysiikassa on sama ongelma ja siitä Wittgenstein ehkä on oma brändinsä siellä. Tänet nyt lähtee vähän laukalle, mutta olen sanoisin kuitenkin, että, että jos sä menisit esittämään tuon Wittgensteinille ja väittäisit ymmärtävästi, mitä se sanoo, en niin väitä. se loukkaantuisi todella pahasti. En väitä, mutta luettuaan esimerkiksi Wittgensteinin mm. esseen On Color, mm. niin se, se, mä uskon saavani kiinni siitä, että mitä siinä yritetään sanoa versus luettuaani lakaanin. Uh, vaikka Four Fundamentals of Psychology. Mä en ymmärrä vieläkään, mitä oikeastaan melkein mikään kappale siinä niin kuin yritti sanoa edes. Jep, jatketaan niistä <laughs> ehkä seuraavassa jaksossa, Joo, jos ei haittaa. Noin, kuhan, to, me ollaan ehkä sen verran itsekäitä, että jos se joudut menemään jonnekin vähän myöhässä, niin me ollaan täällä yhä iloisina hikeriläisiä, että saatiin viisi minuuttia enemmän Jep. jaksoa. Mutta kuitenkin, jotta päästään sut pois, niin antaisitko pari jotain ehdotus siitä, että miten A, sun ajatuksia ja tekemisiä voi seurata, missä nyt kannattaa lukea. Sä voisit tuoda ainakin, nyt vastaan tähän vähän sun puolesta, mutta sulla on se teksti, onko se mitä kommunismi on. Joku tämän nimeä voit korjata sitten, kun pääsen sut puhumaan. Ja B, muita vinkkejä lukemiseen vaikka ihmisille, lukemiseen, kuuntelemiseen, mihinkä tahansa, jota oot pitänyt mielekkäänä. Joo, se on ihan niin kuin hyvä teksti, jos haluaa tutustua siihen, mitä mä ajattelen kommunistista mm. se, mitä on kommunismi teksti, koska mä kirjoitin sen joitakin vuosia sitten ihan sitä varten, että tätä kysytään multa niin usein, niin sitten mä voin sanoa, että googlaa toi. Eli kun googlaa Anna tulee ja mitä on kommunismi, löytää sen tekstin. Ja, ja Se on huolella laadittu, että vaikka siinä ei ole lähdeviitteitä, en se ei ole mitenkään kevytkenkäisesti kirjoitettu, vaan se on niin todella, mä olen käyttänyt siihen aikanaan melkoisen paljon aikaa. Ja tota, sitten yleisesti ö, mä sanoisin, että jos haluaa lukea sitä, mitkä mulla on ollut niinku tärkeitä keloja, mm. mihinkä mä oon pannut aikaa ja vaivaa, niin ne on mun kirjat, joita toivottavasti tulee vielä lisää. Ja ne löytyy kirjastosta, taikka sitten ne löytyy Internetistä, Akademia-alustalla vanhemmat löytyy myös, myös, niin ne on luettavissa sieltä, sieltä ilmaiseksi ja osa taitaa olla noissa ää, e-kirja-, äänikirjapalveluissakin jo. Mutta ne, ne mulle rakkaat tekstit ovat kaikki niitä kirjoja. Mm. Hyvä vastaus. Jop. Entä onko jotain, jotain muita kirjoja, jotka ei nyt ollut? ollut se. Kun mun omat, että niin, niin jotain se. muutakin lukea niin. kirjoja. Jos sellaiseen harhautuu. Tota, um... Mä olen aina itse pitänyt, tämä ei nyt Tämä on kaunokirjallinen, eikä mm. yhtään niin kuin ilmeisen poliittinen, mutta, mutta suosittelenpa sitä kuitenkin, Jop. kun saan tilaisuuden suositella. Itse pitää Markeri Duran tuotannosta aina todella paljon. Mm. Hän on ranskalainen, ehkä tunnetuimpia oman aikansa ranskalaisia kirjailijoita ja, ja tota, niin monella lailla – kokeileva ja erilaisilla tekstin tasoilla toimiva romaani kirjoittaja tai kaikenlainen kirjoittaja, ei pelkästään romaani. Ja myös elämäntarinaltaan hyvin poikkeuksellinen, poikkeuksellinen ihminen ja myös käyttää sitä historiansa paljon niissä teksteissään. Mä suosittelisin häntä sen takia, että hänellä on aivan erityinen kyky niin kuin riisua olennainen kaikesta epäolennaisesta. Ja se on ehkä jotakin sellaista, jota meidän aika tarvitsee, kun meillä on niin paljon erilaisia sellaisia virikkeitä, jotka, jotka ei sit välttämättä ole niin kauhean keskeisiä. Mutta jos alkaa tutustua duraahan, niin ei kannata aloittaa siitä Leffasta, joka näyttää suurimman osan pelkkää mustaa näyttöä. ja niin kuin Siellä <laughs> vaan niin kuin ääni puhuu taustalla, vaan ottaa jotain niistä kirjallisista lähteistä ensin. Hyvä, Anneli. Kiitos, Jep. Anna. Kiitos tästä. Kiitoksia. Loistavaa. Oli joo. Jotenkin aika vaan lensi, lensi meidän ohjelmille koitsa samalla tavalla kuin puhuit. fucking action This could be your last day in i fucking